Remo täällä ja tervetuloa NHL 08 toiseen täysistuntovideoon. Tällä kertaa kuitenkaan ei olla PS2:lla. Konsoli on eri, se on PS3. Elikkä siis, mulla ei alun perin tätä PS3-versiota ollut itellä. En omistanut tätä, enkä itse asiassa omista vieläkään. Nimittäin niin käsittämättömästi kuin mahdollisesti voikaan kuulostaa, niin mä lainasin tän kirjastosta. Kyllä, näin sitä vaan voi kaikenlaista sieltäkin löytää. Ja ihan ilmatteeksikin vielä. Mä kävin vielä uudestaan lainaa, että se on mulla kuukauden ollut ja eräpäivä olisi sillä, tai no siis viimeinen palautuspäivä huomenna, niin ajattelin, että pitäisikö nyt raahautua vihdoinkin tekemään se video tästä näin. Ja mä tein tän konseptin nyt tässä vähän eri tavalla, koska nyt on konsolikin ihan eri tavalla. Elikkä niitä vanhoja meininkiä, mitä kaikissa PS2:n täysistunnoissa oli, niin niitä ei tässä nyt tilanteessa kannata toistaa ihan samanlaisena uudestaan, koska tää PS3-versiohan lähtökohtaisesti on se paras mahdollinen. Kun tästä tulee jo heti ensimmäinen maali. Huomaatte, että mä oon tekemässä siis jälkikommentaarina tästä. Mä en oo keskittymässä tohon peliin oikeastaan ollenkaan, vaan mä itsessään pistän ton pelin tohon taustalle. Siinä on All Stars-joukkueet vastakkain melkein oletusasetuksilla. Vaikeustaso oli ammattilainen siinä, koska mä pidän itteeni tässä NHL 08 todella huonona pelaajana, niin pistin sinne tuon ammattilaisen vaikeustasoksi, mutta katsotaan miten tässä pelissä sitten tulee käymään. Mutta mä käytän tän alkuun tässä jälkikommentaarina sen vuoksi, että mä pystyn hölisemään ne kaikki perusjutut pois alta tässä alussa tän gameplayn päälle. Elikkä se, että mitä mainostettiin, mitä kaikkea takakannessa mahdollisesti luki ja niin edelleen. Elikkä sen lisäksi, että tää nyt oli kirjastosta ja muuta, niin vois vähän kertoa sitten näitä perusjuttuja tässä. PS3-versiolle siis NHL 08 oli ensimmäinen NR, mitä sille tuli. Elikkä mun ei olisi edes kannattanutkaan hankkia mitään NHL 07 ja niitä Xbox 360-versiota, kun mulla ei Xbox 360-konsolia edes ole, niin eipä siitä sitten sen enempää. Ei tule siitä enää NHL 07 mitään Xbox 360-täysistuntoa, mutta tästä tulee. Ja nämä elementit, mitä tässä pelissä on, niin ne kannattaa nyt tässä videossa käydä tosi tarkkaan läpi, koska seuraavissa NR:issä ne on yllättävän samanlaisia. Siis jopa voidaan mennä niin pitkälle, että useimmat näistä ominaisuuksista, mitä heti tähän ekaan PS3-NRiin tehtiin vuonna 2007, niin ne samat elementit on melkeinpä täysin samanlaisina olemassa vielä jossain NHL Legacyssä, mikä siis tehtiin 2015. 8 vuotta myöhemmin hommat saattoivat tässä EA-NHL-pelissä olla aika samalla tavalla, mutta kun nyt tuota gameplaytä katsotte, niin sehän on valovuosia edellä, siis joka tapauksessa sitä, mitä se oli PS2-versiossa. Mutta silti jos verrataan sitä, mitä se oli esimerkiksi NHL 14, niin joo, onhan siihen kyllä vielä vähän matkaa. Mutta siis edelliseen täysistuntoon videoon nähden, niin siis toi on ihan kuin toisesta maailmasta. Ei ne grafiikat pelkästään. Jotenka nyt voisi sitten kertoilla vähän tästä pelistä. Tää julkaistiin tää PS3-versio siis 27. syyskuuta 2007. Tässä oli uusia asioita kaiken näköisiä, kun aloitetaan heti tästä takakannesta lukemaan sitä, niin kuitenkin kommentti siitä onlineista. Eli todellakin PS2:ssa oli myös online-toiminto. Jos kiinnitti nettipiuhan Ethernet-kaapelin, niin totta kai pääsi onlineissa pelaamaan. Mut kun tultiin tähän PS3:lle ja langattomaan nettiyhteyden mahdollisuuteen, niin PS3-NR:issä kattokas, kun online alkoi olemaan jo niin suuressa roolissa, että tämmönen muuten vaan katsastus, kun täällähän nyt on kaikki serverit kiinni NHL 11 asti mun tietääkseni tällä hetkellä, kai ne kohta ne sulkee 12kin ne pikkuhiljaa, niin se on niin suuri ja olennainen osa sitä peliä jo tässä vaiheessa, että se tekee tämmöisestä tavallisesta katsastuksesta, missä me katsotaan vaan nämä kaikki offline-ominaisuudet läpi, kun online-ominaisuuksia ei edes pysty katsomaan, niin se tekee sitten vähän laimeeta. Kuten te kaikki muistatte, NHL 08 niin kuin lähti nämä suuret online-legendat liikkeelle. Te tiedätte, jotkut tietää mitä mä tarkoitan, jotkut ei, mutta siis tässä pelissähän oli Versus, sitä kyllä siis sitä pelattiin, ja Versus oli siis ennen NHL 11, kun oli Hutti, niin se oli käytännössä se, miten onlineissa, että mitä siellä oikein pelataan, jos halutaan pelaa 1v1, niin se oli aina se Versus, aina oli Versus, ei siellä ollut käytännössä mitään muuta vaihtoehtoja kaes. Okei, joku rankkarikisa, ei se ole peli. Ja sitten
joukkuepelissäkin, niin tässä oli online team play, eli OTP oli NHL 8, mutta EASHL tuli vasta NHL 9. Niitäkin katsotaan sitten myöhemmin. Mutta se näistä kommenteista, että tiedätte mitä tässä nyt odottaa, että en mä nyt minnekään onlineen pysty vaan yksinkertaisesti menemään tässä. Tää takakansi on aika samanlainen ton PS2:n kanssa. Täällä oli jälleen sama iskulause, eli jokainen ottelu on erilainen. Voita 1v1 kamppailu, täysin uusi maalivahti. En mä saa selvää tästä, kun tässä on jotain kirjaston tarroja edessä tässä. Mutta siis, ensimmäisenä kohtana, uskomattomat skill stick liikkeet. Mailan käsittely on nyt entistä kehittyneempää ja syöttäminen ja laukuminen tarkempaa. Oliko toi niinku suoraan PS2:sta kopioitu? Joo, syöttäminen on se tarkempaa. Tässä on lättysyötöt ja ei ne ole kyllä niin tehokkaita kuin mitä ne esimerkiksi NHL 14 on, mutta kyllä ne lättysyötöt on täällä ja ne toimii ihan kiitettävästi. Tässähän ei syöttämisen kanssa, niin tässä 08, niin ei ole sitä syötön latausnappia, että sitä kun painaa kerran R2, niin se syöttö siitä lähtee saman tien menemään, eikä vasta sitten, kun se syöttönäppi irtoaa pohjasta. Sitten kehittynyt tekoäly. Dynaamiset, fiksummat vastustajat lukevat taktiikoitasi ja reagoivat sen mukaisesti. No joo, elikkä siis meinaa tällöin varmaan tietokonetta, koska on kehittynyt tekoäly. No niin, siellähän on asetuksissa jo saatavilla se tietokoneen tekoälyn, tai siis tietokoneen oppimuskyvyn muuttaminen, mutta siellä asetuksissa ei ollut vielä semmosia muita juttuja siitä tietokoneen asetuksista, mitä mahdollisesti oli jossain hallikasyssä tai vastaavia. Luo omia pelikuvioita. Suunnittele ja hio omia kuvioita harjoitusmuodossa ja ota ne käyttöön tositilanteessa. Eli tässä N08:ssa, käytän Next Genille, kun tultiin, nykyään se on Old Gen, mutta siihen aikaan Next Gen, niin tuli näitä uudistuksia ja niitä oli semmoinen, että pystyi luomaan niitä omia pelikuvioita. Hetkinen, pystyykö niitä tekemään NHL 16? Eipä mun mielestä taida, jotenka olisiko siinä joku semmoinen juttu, mikä voisi tuoda takaisin, mutta ne oli ekaa kertaa siis NHL 08. Samoin sitten kokonainen semmoinen harjoittelusimulaattori, no se on NHL 16 vielä, mutta se oli ekaa kertaa 08, eli se, että pystyy ottaa laukomisharjoitus, luisteluharjoitus, joukkuepeliharjoitus, vapaa-luistelu, nää kaikki kyllä te tiedätte. Kokonaan uusittu nopeuden hallinta. Uuden luistelutekniikan avulla voit liukua oikeaan paikkaan tai vaihtaa suuntaa entistä helpommin. Ja kun tässä lukee, että voit vaihtaa suuntaa helposti, niin se oikeasti tarkoittaa sitä, että suuntaa voi vaihtaa aivan säällittävän helposti käytännössä. Luistimen terät ihan sama missä asennossa ne on, niin kyllä ne pelaajat voi liikkua siellä kaikennäköisesti ihmeellisin tavoin yhä. Ja tämähän oli niin sanotusti se uusi luistelumoottori. Ja se oli sama, kun se tehtiin tänne PS2:lle aina NHL 12 asti. Elikkä se tehtiin se luistelumoottori ja se luistelumoottori niin kuin se oli sama NHL 12kin vielä jo, niin kyllä se siitä tuli ne useimmat kommentit, että kun mikään ei muutu tässä, mutta NHL 13 tuli sitten se True Performance Skating, mikä nyt on käytännössä nykyäänkin NHL 16, missä siis tehtiin se kokonaisluistelusysteemi uudestaan. Tämä, mikä tässä on 08 aina 12, niin tämä oli kyllä aika raakile. Se, mikä 13 oli, niin se oli jo miljoona kertaa parempi kuin mitä se oli 12. Kaikki 29 AHL-joukkuetta. Valitse suosikkijoukkueesi NHL:n kuuluisesta farmiliigasta. Eli tämä nyt tietysti oli myös PS2:lla oli tuo AHL. Mutta se AHL, niin se oli tärkeämpää tänne PS3:lle, koska PS3:lla nyt Dynastimodessa, oliko tämä viimeinen vuosi, kun se nimi oli Dynastimode? Muuttuuko se vasta NHL 10 vai 09 sitten BGM:ssä? Mutta täällä se on vielä Dynastimode, niin siinä Dynastimodessa nyt kun täällä Next Genillä ollaan, niin on mahdollisuus siis pelata kahden liigan kanssa sitä BGM, eli Dynastimodea, vaikka Euroopan Dynastimodea ei ole täällä, eikä ole vieläkään itse asiassa, niin se, että pystyy kontrolloimaan kahta liigaa aika täydellisesti, niin se oli aika olennainen osa sitä, että mikä se on ylipäätään se BGM tai Dynastimode täällä Next Genillä. Sitten vielä viimeinen, eli NHL 08 Online. Taistele kavereidesi kanssa 3v3 yhteistyöpelissä tai pelaa yksin esim. Rankkarikisassa tai liigapelissä. Ai se OTP oli vaan 3v3. Täh? Mitä 3v3? Aha, mä luulen, että se olisi ollut joku 6v6, mutta näköjään 3v3. Okei, onko ne loput sitten tietokonepelaaja pakko olla? Kaipa. Kai sitten menee silleen. Kai siellä pystyy edes valita, että pelaaks hyökkäjänä vai pakkeen. Jaa. Muita uudistuksia, mitä tässä takakannessa nyt ei varsinaisesti lukenut, niin tässä pelissä oli ensinnäkin maalivahtikamera. Elikkä
maalivahtina niin sanotusti pystyy pelaamaan. Se tuli just siitä, että rankkarin kisassa nyt etenkin, niin maalivahtina pelaaminen oli aika olennainen osa. Että jos olisi mitään kustomoituu maalivahtikameraa just siihen tarkoitukseen, niin mitään, ei niistä rankkarikisoista olisi edes tullut mitään. Mutta ne sitten teki sen tämmöisen sitten ekkaa kertaa tähän peliin, kun myöskin tuli sitten online rankkarikisat tähän peliin. Ja sitten myös pitää mainita se, että se ainoa asia, mitä PS2:lla oli niiden ylimääräisten liigojen lisäksi, mutta ei PS3:lla, oli siis se Fantasia Drafti, mitä koetettiin siinä 08 PS2-videossa, ja se oli aika brutaala. Jotain olikaan jätettävä pois, ja ehkä tämä olikin sitten se oikea vaihtoehto sille, että mitä sitä kannatti jättää pois, eli tämä Fantasia Drafti. Sitten yksi juttu vielä, mikä tämä on, tämä joukkueen luonti, eli se uudistettiin täysin. Se oli jopa melkein yhtä laajaa kuin NHL 2004, ja, tai sitten NHL 17. Mutta olihan se selkeä edistys siitä, mitä se oli ollut esimerkiksi 07 vanhalla genillä, kuin sitten mitä se nyt on täällä. Ja se joukkueen luontisysteemi, niin sekin oli itse asiassa, pysytteli aika samana ihan tästä 08 vielä NHL Legacyynkin, se on aika samanlainen yhä siellä vieläkin, mutta se, että tää oli ekaa kertaa nyt tällä konsolilla, eli PS3:lla, niin siinä tuli mukana myös bugeja huomattavasti, mitä en tiedä, että myöhemmissä NR:issä olisi ollut, ja se on esimerkiksi yksi tuolla joukkueen luonnissa, mikä oli kyllä erittäin ärsyttävä. Siitä vaan peli jääty käytännössä joka ikinen kerta, kun sen koitti, niin joo, se oli ihan ymmärrettävää, että kun eka vuosi oli tällä konsolilla, niin näitä sattui. Tää käytännössä voi sitten miettiä vaikka tätä peliä samanlaisena kuin mitä NHL 15 oli Next Genille, PS4:lle tai Xbox Oneille. Kyllähän siinäkin oli kaiken näköisiä juttuja. Tää on se, mikä oli nyt sitten, no sanotaanko nyt NHL 15 PS4:lle, niin NHL 08 PS3:lle. Samassa tilanteessa ne oli, ja kyllä se näkyy tässä näin. Miljoona valovuotta hypättiin eteenpäin tietysti grafiikoissa sun muissa tämmöisissä, mutta silti niin se ei ollut niin ongelmatonta sitten, kun gameplaykin jossain vaiheessa saattaa näyttää. En tiedä mitä tässä nyt sitten, kun vedän tätä jälkikommentaariota tähän päälle. Niin, ja sitten muutos, mikä tehtiin, mikä nyt käytännössä on yhä NHL 17:kin, on se, että pelaajan alla olevien tähtien ja rinkuloiden sijaan siirryttiin käyttämään kolmioita pään päällä, kun näytetään, että kuka pelaaja on hallussa tai kenellä on kiekko, kuten varmaan tiesitte. Sitä ennen Oldkinillähän oli niitä rinkuloita, ja vielä NHL 6:ssa oli niitä huikeita tähtiä. Oliko sitten vielä muuta? Niin, tässä pelissä oli mielenkiintoisen paljon näitä videoita, tutoriaalivideoita, kun tullaan katsomaan tässä. Oli demo, hienoa, sitten oli alkuanimaatiot ennen kuin edes voi tulla siihen, että painaa start-näppäintä. Sitten oli ihan kokonainen tutoriaali tuosta skillstickistä, kun se nyt oli tässä pelissä. Mä en tiedä, oliko sitä NHL 7 vielä Xbox 360, mutta tässä pelissä se on siis kunnollinen tutoriaali siitä skillstickistä. Ja siinä tutoriaalissa on muuten jotain ihan käsittämätöntä myös, nimittäin lämärisyöttötutoriaali. Tiedättekö siis, että lämärisyötöt oli jo NHL 08? Joo, ja ne teki siitä tutoriaalin. Varmaan siksi niin tyypit oli jo unohtanut sen, kun mentiin NHL 14, kun mä sen vasta löysin silloin. Mutta tottahan toki se oli jo 08. Voidaan käyttää sitä treeneissä kattoen, että se on kyllä aika brutaali se systeemi, kun pitää vaan painaa sitä R2, kun ei voi ladata, mutta kuitenkin. Tästä pelistä muuten, mikä tässä taustalla on, niin tästähän tuli loppujen lopuksi aika teurastus, koska mä nyt luulin, että mä en pääse tuolla ammattilaisella yhtään mihinkään, mutta sitten siitä tulikin tommoset loppulukemat tolle pelille. Mä ajattelin siis pelata 4 peliä tässä videossa. Tää on yksi niistä ja loput 3 sitten suoralla kommentaarilla. Muuten kun katsotaan tää peli läpi, kokeillaan kaikkea mahdollista, mikä siellä on kerran. Ja sitten PGM-modessa ehkä ei sitäkään, koska siellä kestää se simulointi varmaan aika kauan. Luulisinpa näin. Mitäs tässä gameplayssä nyt sitten? Mä tiedän, että tässä tulee vielä muutama maali, mutta en tiedä miten niissä oikein selostus, kun oi että ilman mitään rääkiä hossa vaan snaippaa jostain siniviivalta. Kyllä näytti menevän helposti, mutta siis on hyvä, kun katsoo näitä kaikki uusinnat tässä, mutta no ihan vaan se uusintojen takia, kun en mä tiedä kuinka paljon maaleja niissä lopuissa peleissä tulee, kun mä ajattelin vähän nostaa vaikeustasoa niihin tämän perusteella, kun mikä teurastus tää matsi oli, mutta niin, tästä gameplaystä itsessään, mitä nyt oli sanottava, niin aloituksethan on tosi raaka versio meiningillä, vaan näpäytetään alaspäin ja katsotaan tuleeko kiekko sieltä alas vaiko ei. Ja sitten tässähän ei ole mailannostoja, ei ole tässä PS3 08-versiossa. R1 eli pokecheck, niin
se on tosi tehoton, jos vaan painaa pohjaa niin kuin tolleen noin, kun se kannattaa aina ohjata. Eli tässä on niin sanottu defensive skill stick olemassa tässä 08, mutta se on kyllä aika heikko luontoinen. Tossa taas näkyy, kun se Le Cavalier jotain teki tuossa maali edessä. Painamalla R2 pohjaa se menee siis tommoseen puolustusasentoon ja sitten sen voi ohjata sitten. X:n painamisesta siis ei nosta mailaa, vaan laidan lähellä se rymäyttää sen laitaa vasten. Ei siis sido, vaan niinku ihan vaan rymäyttää taklamaan laitaa vasten, ja jos on jäljessä, niin sitten se koukkasee siitä ja siitä tulee yleensä jäähy. Muista ohjauksista, niin tässä on rystyltä voi niinku veivata kerran. Sehän ei nykyäänärissä ole mahdollista, että voi vaan veivata niinku forehandilla. Silleen niinku, tiedättekö te veivaa, että vaan liuuttaa sitä oikeeta tattia vaan siinä alakulmassa. Silleen niinku wing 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 wing, niin sit se heiluttelee sitä mailaa siinä, mutta jos vetää rystyllä, niin sehän ei tee sitä. Vantaimerit muuten toimii tässä pelissä todella hyvin, sanoisinpa näin. Vantaimerit on siis ihan pommeja käytännössä. Harmi, että mä en päässyt onlineen kokeilemaan, että olisiko ne samanlaisia pommeja siellä, mutta kyllä tässä kun offlineissa vetää melkein oletusasetuksia, vielä oikein hidastaa sitä laukomisvoimaa, niin silti ne on järkyttäviä tykkejä. Ja mä olin tuossa puhumassa noista veivailusta, niin totta kai se oli aika hienoa nyt, kun se oli ekaa kertaa mahdollista tässä 08 PS3:lla, kuten muistat. Oi, että nyt, no toi on kyllä exploittausta. Toi oli, toi luistelumekanismi, kun oli, mitä ne oli, niin 08-12, niin toi, mitä Crosby teki äsken, niin toimi kyllä hullun tehokkaasti joka ikinen vuosi siitä, että tulee ja sitten pyörähtää, koska se vaan pysty pyörähtää tolleen, ja sit se vaan snaippaa sieltä ja menee aina sinne kulmaan, ja maalivahti ei taju mitään. Mä tein varmaan NR 18 000 maalia tolla kikalla. Joo, pääosa niistä Beoprossa, mutta kuitenkin. Tossa muuten, yritetkö mä tossa lämärisyyttä, en kai. En tiedä. Ottelu päättyy muuten vaivaiset 10-1 lopulta, ja kohta päästään sitten suoraan kommentaariin. Tässä siis ekaa kertaa PS3:lla itse asiassa pitkään aikaan. Mä kävin tietysti silloin alkukesästä listaamassa noit statsit ylös ja kaikki muut vastaavat tätä videota varten. Nyt mä oon tässä nauhoittamassa tätä, eli en oo kauheasti PS3:sta käyttänyt tässä viime vuoden aikana, mutta nyt siihen tuli sitten aihetta. Ja saattapi olla, jos vielä se 09kin mahtaisi tunkea vielä tälle vuodelle, mutta 10 kyllä enää yllä näissä täysistunnoissa tänä vuonna. Mut kattoo, jos 09 tekisi vielä PS2 ja 3. Mä nyt näköjään pistin noin highlightit tulille tässä, mutta oiskohan se siinä. Ja sitten, oi että mitä tykki kyllä. Pullot lentää jo. No, lensi ne PS2:llakin myös, mutta sitten kun tässä tämä highlight reel päättyy ja näkyy ne statsit, niin pompataan takas sinne pelin avaavaan valikkoon. Että miltä näyttää, kun tämän koko hoidon avaa itsessään. EA Sports. It's in the game. Joten tässä on tämän pelin päävalikko. Ja eikös se näytäkin aika karulta? Siinä ei ole paljon. Siinä on tommonen jääkenttä tuolla taustalla, mutta siinä ei oikeastaan liiku mitään. Se näyttää tommoselta tummalta ja tässä on vaan 5 palkkia koko päävalikossa. Yksi niistä on tutoriaali, yksi niistä on kaikki online toiminut pelimuodot omaa NHL-kasi. Tää on kyllä todella hyvin niinku typistetty. Tää päävalikko tästä kaiken kaikkiaan. Elikkä tässä on ekana tää EA Sports Skillstickin tutoriaali, niin sen voi katsoa nytten. Mä olin nauhoittanut ne kaikki nämä muut videot etukäteen. Niin, Antti palaa. Ja täällä siis on se lämärisyöttö tutoriaali, joten olkaa tarkkana sen varalta. Tää kestää muistaakseni 2.5 minuuttia. Welcome to EA Sports NHL 08. Last year, we introduced you to the EA Sports Skillstick. The skill stick gives you full control of your player's actions. Here's a quick recap of the skill stick controls. The left stick acts as your skates.
The right stick acts as your stick. To shoot, move the right stick up. To take a slap shot, move the right stick down and then up. Aim your shot by moving the left stick. To deke, move the right stick left or right while your player is skating. When you want to beat a defender one-on-one, you'll need to use the new one-on-one deking system. First, hold down the L1 button. This sets up your player to initiate a move. Next, tap the right stick to the side or forward to tap the puck in that direction. The position of your left stick when you tap the puck is the direction your body will move. Here are some examples. Watch the position of the left and right sticks during the dekes. Remember that during the deke, the puck is loose, and you can get checked at any time. Also new to NHL 08's offensive controls are deflections and slap passes. To try a deflection, take a shot. If a teammate is in front and in good position, he will automatically try and deflect the puck into the goal. To try a slap pass, take a slap shot windup. Then pass while aiming the left stick in the direction of the player you want to redirect the puck. He will automatically deflect the puck toward the goal. Well, there you have it, folks. Master these EA Sports skill stick controls and you will be well on your way to hockey greatness. Aivan, ette olisi uskonut. NHL 08 lämärisyöttötutoriaali. Kyllä. Sitten toinen video tässä pelaa nyt -osiossa, kun painaa tästä nämä pelipaidat näkyviin, niin tuossa tulee, että neljästä RPK Etke Uniform System, eli se tulee siitä, mitä mä puhuin niissä siinä edellisessä täysistunnossa siitä, että tuli ne uudet paidat. Sen myötä täällä on näillä kaikilla joukkueilla, kuten huomaatte, niin on tää 06-07 kotipaidat täällä. Lukittuna. Niin, tähän vaatii sen koodin taas, mitä te muistatte, että oli toi koodi myös siellä PS2:lla, niin se on myös täällä, että anna koodi. Nyt kun mennään takas tonne punaisen All Stars -kohdalle ja nyt painetaan tätä neljötä, niin tästä tulee video ja katsotaan se video. Joten nyt voisi sitten keskittyä johonkin muuhun. Täällä on nämä online-toiminnot, katsotaan nämä ekaksi täältä. Nopea sijoitukseen vaikuttava ottelu. On se vaikeasti sanottu, mutta siis joo. Ranked versus. Nopea sijoitukseen vaikuttava rankkarikisa. Elikkä siis ranked rankkarit. Täällä on online rankkarikisa, online versus. Ja sitten tässä on se OTP 3v3. Mä en tiedä, mikä tää omat liigani on. Ei kai tää nyt voi olla mikään GM Connected. Ei missään tapauksessa. Se oli vasta noin 13. Online-pelimuodot. Online-peli vastakkain. Pikapeli. Mukautettu ottelu. Elikkä unranked. Sijoitukseen vaikuttamaton ottelu. Sijoitukseen vaikuttava ottelu. Luo istunto. Ja jos tästä menee ymmärtääkseni pidemmälle, niin sitten joudun editoimaan niin sanotusti. Sinne ei vaan pääse. Online-rankkarikisa. Sijoitukseen vaikuttava ja sijoitukseen vaikuttamaton ottelu kaikissa näissä. Ja muuten aina toi kenttä vähän muuttuu.
Aina kun tulee, joo, nyt mä tajutin tämän, aina kun tulee jostain muualta tähän päävalikkoon, niin se muuttaa vähän tuota näkökulmaa, että mistä kohdasta tuota kenttää kattoo. Tää verkkoliigat, siis kyllä tää kuunnostaa joltain GM Connectorilta. Mä en tiedä mikä se systeemi oli oikein tohon aikaan. Oikein aulatkin vielä, milloin on viimeksi ollut aulat. Tilastot, tarkastele uraa, tulostaulu, oma online NHL8. Usein kysyt kysymykset, uutiset, säännöt ja ehdot, lataa kokoonpanoja. Nää olisi ollut kiva nähdä nämä nettikokoonpanot. Ja siinä oikeastaan se online-jutut. Kaikennäköistä sieltä löytyikin. Entä sitten tää pelaa nyt? Onko täällä mitään muuta? Niin kun, kuten huomataan, niin täällä on vaan 6 liigaa. NHL, AHL, 2 kansallista liigaa ja sitten kansainvälinen ja nämä omat joukkueet. Ei, jos siis ei olisi tehnyt omia joukkueita, niin täällä olisi vaan 5 mahdollista liigaa. Ja kun katsotaan, että joukkueita voisi kelaa nopeasti, niin noin logot vähän hinaa jäljessä tuolla jossain vaiheessa. Totta kai täältä voisi katsoa esimerkiksi kaikennäköisiä vanhoja pelipaitoja. Vitsi, että nämä AHL-paidat näyttää kyllä tosi... Kattokaa näitä AHL-paitoja. Tässä ei ole mitään yksityiskohtaista. Teillä on niinku valkoinen, punainen väri. Ja sitten se onkin siinä. Harjoituspaita. Aina on niinku harjoituspaitoja. No tottahan toki, niinpä niin. Et jos haluaa käyttää jotain oikeita paitoja, niin sitten pitää kirjoittaa joku RBK Etken koodi. Huhhuh. Harjoituspaita. NHL-joukkueellakin on muuten harjoituspaidat tässä pelissä. Kerronpa vaan, nimittäin niin kun menee treenaamaan harjoitteluun, niin sieltä tulee harjoituspaidat niille kaikille pelaajille. Täällä on kaikille harjoituspaidat, mutta jos menee elitseeriin, niin täällä on kyllä ihan aidot paidat, noin läskipaidat kaikilla joukkueilla. Samoin kun menee SM-liigaan, niin noin on yhä vieläkin tuolla, plus nyt ei nyt ihan. Mutta siis, jos ei ole paljon paidat muuttunut, niin niillä voi olla hyvinkin niinku samat paidat käytössä yhä NHL-16kin vielä. Niin kuin noi S-sien paidat oli. Niin kuin itse asiassa toi kärppien paidat taisi olla. Että siltä pohjalta, että on se kyllä hullu. Oi, kato, Saipalle ei ole. Saipalla on vain yksi paita vielä tohon aikaan. Tepsillä oli vielä noi kultaset kultainen seppele tuon logon taustalla. Ja kansainvälisissäkin oli nämä samat lippupaidat, mitä on vieläkin käytössä. Nämä on nämä samat paidat yhä vielä NHL-16. Varmaan vielä monilla joukkueilla, siis jotka ei World Cupiin osallistu, niin on vielä NHL-17. Suomellakin on tässä vielä tämmöiset lippupaidat. Hyvä, että näin nyt ei sentään ollut enää. Ja oletan, että myös toisella joukkueella nimeltä Sveitsi on hieman erilaiset nuo paidat kuin mitä niin vielä NHL-16 mahtaa olla. Voisi katsoa, että miten hyviä nuo kaikki joukkueet on tässä pelissä. Ja senhän voi tehdä korvaa joukkuetta menetelmällä. Kun tässä on nämä parhaat maajoukkueet, Kanada 97, Venäjä 92, Ruotsi 89, Tsekki 91, Suomi 88, Slovakia 87, USA 91. Eli täällä on se yksi heikko lenkki, Saksa täällä lohkossa. Muut maajoukkueet on sitten aika heikkoja, Japani 69. Sveitsi 78, NHL-joukkueessa, kattokaa, Anaheim 89. Muut joukkueet aika heikkoja, Columbus vaan 81. Minnosta vaan 81, mutta sitten täällä on sitten finaalivastustaja Otta vaan 86. Phoenix vaan 80, tähdistöjoukkueet 94. Että kyllä tämä huomaa tästä trendin, että finaalijoukkueet on kuitenkin sitten parhaimmat joukkueet NHL:stä kokonaisuudelta. AHL:ssä Chicagossa, missä on tosi hyvä hyökkäys, koska kattokaa vaikka AHL:n pistepörssi sillä kaudella, se on 7-6. Sitten finaalissa, AHL-finaalissa kohtas Hershey ja Hamilton, ne on 7-6, kaikki loput on alle. Eli kyllä nämä kokonaisuudet, niin niissä on kyllä selkeä logiikka. Mutta silti jos AHL-joukkueet on noin huonoja, niin miten sitten Euroopassa joukkueet on näin hyviä? Täällä on Ruotsin liigassa on 84 kokonaisuusjoukkueet, eli käytännössä melkein yhtä hyvin kuin mitä NHL-joukkueet on. Ja sama SM-liigassa, täällä on Jokerit 83, Kärpät 83, ja sillä kaudella Jokerit ja Kärpät kohtas finaalissa. Joten täällä on nämä pelimoodit, niin katsotaan tästä näin. Kun otetaan ensimmäisen dynastimoodin, niin saatte huomata, että miten samanlaista tämä on vielä jossain NHL-liigassa. Huomaatte perusasetukset,
Aika samalta näyttää siis tää ruudukkokin tässä. Tietysti fonttia on muuteltu. Sama fontti taisi olla käytössä NHL 8 NHL 11. Sitten sitä fonttia tarvittiin muuttaa vähemmän. Se on vähän erilainen nykyään sitten Legacyssä esimerkiksi, mutta muutenhan tää näyttää aika samalta. Tää joukkuevalintaruutu näyttää aika samalta vielä Legacyssäkin vielä. Näkee sieltä, että keskivertoikä, paras pelaaja, palkkavarat, palkkakatto. Hyvin samantyyppistä meininkiä. Ja tässä te huomaatte, että mitkä noiden kaikkien joukkueiden AHL-joukkueet tuli siihen aikaan. Ja siellä on semmosia joukkueita, mitä hän ei siis enää ole olemassa. Kuten esimerkiksi Manitoba Moose, hetkinen, onko se vielä, en tiedä. Mutta kyllä niitä muitakin on tuolla. Quad City Flames, muutettu. Iowa Stars. Eikö siellä ole nyt joku muu joukkue sitten Iowissa? Houston Aeros. Hamilton Bulldogs on pelaa nykyään OHL:ssä eikä AHL:ssä. Mut kun tästä nyt ottaa vaikka tämän totta kai Stanley Cup-mestari Anaheimin. Ja tietokone järjestää joukkueita automaattisesti. Huomasitte varmaan siellä, että kahdella joukkueella oli sama AHL-joukkue. Tosta äsken. Voitte katsoa vielä uudestaan vähän tarkennusta, jos ette heti huomanneet, että mitkä joukkueet ne olivat, millä oli sama AHL-joukkue. En aio tallentaa tätä. Mutta tässä on tää ruutu, niin tämähän näyttää jälleen hyvin samalta kuin mitä se on vielä Legacyssäkin. Otetaan tästä näin koko kalenteri esiin. Aika samalta näyttää. Siellä on taas ne AHL-pelit. Samana päivänä koti, vieras merkitty samalla tavalla. Kaikki merkitty samalla tavalla kuin vielä Legacyssäkin. Näyttää hyvin samalta kuin mitä on ollut vielä Legacyssäkin. Mä nyt toistan tässä itteni, mutta kun se on vaan fakta. Näyttää niin selkeästi samanlaiselta. Katsotaas kuinka nopeeta tää... Ai onks tuolla niinku joku... Mikä toi on toi kirjekuoren kuva? Ei kai täällä oo vielä sitä postilaatikkoa. Ei sitä voi vielä olla tuolla. Nyt tässä, niin katsotaan, että kuinka kauan kestää simuloida vaikka yksi viikko. Sanoisin, että on vähän hitaampaa kuin mitä on Legacyssä vielä. Sanoisin näin. En tiedä, en ole paljon BGM:ää, tai siis Dynasty Modea pelannut, tietystikään viime vuosina, mutta kyllähän tämä nyt kuitenkin vaikuttaa aika hitaalta. Eero Kilpeläinen. No totta kai, joku Kilpeläinen, se on 81 kokonaisuus tässä pelissä. Bernd Brückler, Christian Kuusela. Oho, nonni. Vois katsoa noita vapaita pelaajia. Ruutu näyttää hyvin samalta kuin vieläkin, mutta siis se, että keitä täällä on. Onko täällä niinku kaikki, ketä tässä pelissä on mukamas saatavilla? Ei näytä siltä. Täällä on ihan nämä samat legit pelaajat, mitä aikaisemmin. Oho, mutta kaikki maalivahdit on melkeinpä valittavana. No siis täällä on kaikki nämä Ruotsin liigan maalivahdit valittavana. Ruotsin liigasta, mutta ei SM liigasta. No Kilpeläinen oli siellä kylläkin. Mikäs logiikka tässä nyt sitten on? Että tämmöstä. Joten ei tosta voi muuta sanoa, että hyvin samalta näyttää kuin mitä vieläkin. Ja nyt pitää sanoa niistä vapaista pelaajista. Elikkä tää vapainen pelaajien lista. Kattokaa ketä täällä on. Okei, täällä on joku Amonte, mutta suuri osa näistä pelaajista. Niin nää on jotain SM-liigan tai Ruotsin liigan pelaajia. Täältä löytyy. Esimerkiksi Ville Eskelinen. Härmä. Niko Hovinen, Jalvanti, Kähkönen, Koponen, Christian Kuuselakin jopa, joka ratkaisi ton Moodulle Ruotsin liigan mestaruuden. Ja se on jossain vapaassa pelaajassa. Miksi näin on? Minäpäs kerron sen. Vaikka te kaivaisitte täältä jonkun pelaajan. Katsotaan, jos mä löydän jonkun semmoisen, jonka joukkueenkin mä oikeasti tiedän. Täällä on kato tämmönen hullu junnun näköinen vilisopa, niin että näyttää junnulta kyllä. Niin pistetäänpä se ihan huvikseen tänne, minne se kuuluu, eli pelikanssi. Katsotaan, mitä tapahtuu. NHL:n ulkopuolisessa joukkueessa voi olla enintään 25 pelaajaa. Mikä massiivinen virhe! Yksinkertaisesti se, että ne ei niinku generoinu sitä, että siellä saa olla se 40 pelaajaa. Ja sitten sen myötä vapaat pelaajat on täynnä näitä kaiken näköisiä ihmeäjiä.
Suomen ja Ruotsin liigasta, vaan hyvin harvalla joukkueella on alle sen 25. Ja sitten vielä ihmeellisintä on esimerkiksi se, että tuossa on toi Niklas Öhman, se pelasi Muuduussa, niin mä voinkin yhtäkkiä pistää sen Muuduuseen, eikä siellä ole täyttä joukkuetta. Mitä ihmettä? Häh? Mitä? Ja sitten jos katsotaan vielä esimerkiksi, täällä on tämmönen kuin Jonathan Hedström, 82 kokonaisuus Tim Ross. Ja jos olitte tarkkoina jo äsken, niin huomasitte, että samanlainen herra löytyy myös vapaista pelaajista. Pelaajakuvalla, joka on Tim Rossta. Varustettuna, mutta kokonaisuus 75. Vasen laita hyökkää, oikea laita hyökkää. Mitat samat melkeinpä. Hedströmillä on nämä NHL-statsit täällä. Tällä ei muuta kuin varausnumero. Ja nämä statsit on Shane Malloyn tekemät. Nähä näkyy, että nämä on Shane Malloyn tekemät. Joo. Kaikki selkeät lainalaisuudet sille on olemassa, mutta nämä ei. Tämä on Anders Palmströmin tekemät. Että joo, eipä paljon ole logiikkaa. Mutta sitten kun jatkuu näissä pelimuodossa, niin EA Sports maailmanturnaus on täällä. Tätähän ei ole Next Genillä, muuten kuin World Cup nyt sitten tietysti. Ja sehän on ihan boloksia. Otanpa tästä vaikka nämä kolme joukkuetta haltuun. Niin. Ja sitten simuloidaan koko hoito ja huomaatte, että tämä on käytännössä samalla systeemillä vielä yhä Legacyssäkin. Ootteko siitäkään jälleen yllättynyt? No niin, siitä voitettiin Suomi, hävittiin tosta noin ja turnauksen voittaja on Venäjä. Olipa hauskaa. Pelimuodosta löytyy myös rankkarikisa ja mennään nyt pelaamaan sellainen. Kaudella 2006-2007 ei oikeastaan mun mielestä mitään muita ikimuistoisia rankkarikisoja kuin sitten Suomi USA, mikä oli tuossa M-puolivälierässä 2007, jossa muistatte, että Jere Lehtinen ratkaisi sen, enkä muista kuinka monessa laukoja se oli, mutta kyllähän se nyt pakko on pistää tuonne jossain vaiheessa. Ja valittavana on aika lailla samanlaisia ominaisuuksia kuin mitä vielä NHL-leikaisussakin. Olette kuulleet tämän suustani ensimmäisen kerran, niin ettepä varmaan, mutta en ole itsekään yllättynyt siitä. Muistiko muuten sanoa, että mä pelaan täällä PS4-ohjelmalla tietysti luonnollisesti vieläkin. Ja kyllähän tää vähän semmoselta pikselimössöltä näyttää ennemmin kuin mitä se on Legacyssä, mutta kuitenkin. Tästä huomaatte, että miten nopeeta voi olla tää liike tässä. Ja sitten kun kiekko irtoo lavasta, kun vetää tuossa backhand forehandiin, niin siitä ei kuulu mitään ääntä. Mikä logiikka siinä sitten on? Kone. Ja vetäis hullu harhautus. Tää harhautussysteemi on kyllä hämärä tässä pelissä. Mä en tajusta ollenkaan. Se on sama harhautussysteemi vielä NHL 10. Ja mä en siinäkään vielä tajunnut sitä. Oho, Suomi voitti aika nopeasti. Ei tarvinnut Lehtisen tulla vetämään. Otetaan vielä uudestaan. Kone vetää aika lailla sitä samaa veiviä. Ja nyt täältä tulee selänne. Ja vetää tämän veivin. Ja tämä on ylivoimaisesti helpoin tapa tehdä tässä pelissä maali läppiajosta. Että tiedätte sen kyllä, että se on vielä aika tehokas tapa vielä NHL 16, mutta siis tässä se on ihan siis, joo. Rystyveivi Gomezilta. Rystyveivit, niin ne ei mene sille, jos vetää se tolleen tosi nopeasti. Paitsi, että nyt meni. En tiedä, näköjään nekin toimii. Tässä pelissä toimii aika moni asia, mutta silti on niin monta eri tapaa tehdä kaikki väärin. Niin väärin kuin mahdollista. Ja Suomi voitti näköjään taas. En minä kyllä täällä aio viettää yhtään enempää aikaa. Pelimuodossa oli vielä harjoittelu, laukomisluistelu, joukkueen maalivahti, luo pelikuvioita. Mä en tonne luo pelikuvioita mene, koska se on mulle kyllä ihan hämärä, mutta tänne voin mennä, otan tästä selänteen ja nähtävästi hieman asioita voi muokata mentäessä laukomisharjoitteluun. Jahas, peli jäätyi mentäessä laukomisharjoitukseen, mutta huomatkaa, että tuossa näkyy, että selektistä kun painaa, niin kamera kun pelaaja on lukittu. Sekin oli siis ohjeistuksessa jo tässä 08. Enhän minä sitä tiennyt, kun sitä ohjeistusta ei ollut enää NHL, sanotaanko 12 eteenpäin. Mutta tässähän se on siellä. Näkyy oikein kivasti. Käynnistänpä uudestaan. Tässä on siis laukomisharjoittelu. Ja kuten huomaatte, niin vasta muistaakseni, oliko se NHL 10, niin tässä oli ne rinkulat valmiiksi asetettuna tonne vasemman tatin kohdalle, että siitä pystyi näkemään, että minne sitä oikeasti on vetämässä ja minne ei. Että nyt piti vaan ampua ihan summa mutikassa noita palleroita tuolta.
Mutta tässä te huomaatte myöskin nyt on harjoitusasu, eli selänteellä vaikka siellä nyt on se, niin kuin ne pelipaidat olisi olemassa, niin silti harjoittelussa, niin sillä on ihan oikea treenipaita päällä siellä harjoittelussa. Mikä on ihan hullua. Miksei tämmöstä ole NHL 16, kun menee harjoitteluun? Sehän olisi ihan loogista. Ja sitten myös voisi kyllä häipyä täältä saman tien. Eli se on harmillista, että tässä useasti, hämmentävän useasti, niin jäätyy tämä peli multa kesken kaiken. Luisteluharjoitus, niin Niedermayer totta kai. Ja täältä näyttää luisteluharjoitus, ja kun tää luistelumekanismi on mitä on, niin tämähän näyttää hyvin samalta kuin mitä se on vielä NHL Legacyssä. Etten jopa sanoisi. Oho, pujottelus meni vaan 9 sekuntia aikaa. Kun tää luistelusysteemi on näin niinku olematon, niin tottakai... Ai, tässä on tää rystyveivaus. Voi oikeesti veivaa rystyllä. Oh. Jääty! Oikeesti. Yllättävää. Otetaan tää maalivahtiharjoittelu ensin. Hyökkää alle 5-0 aluepainostuksella. Tässä on pakko ottaa maalikin. Pelin paras maalivahti. No Luongo olisi 95. Joo, mä otan Luongo. Mä pelkäsin, että se jäätyisi taas. Joo, kyllä. Paitsi jo. Ehdottomasti. Kamera. Maalivahti alhaalla. Toiminta. Keskipiste. Klassinen. Aha. Siinä on vaan se maalivahti alhaalla. Selvä. Sieltä ne tulee täysillä päälle. Mitä mä teen? Tää on niin samanlaista kuin NHL Legacyssä. Ei! No! Oi että. L2:sta niin on vapaa luistelu. Joo, torjuntaa. Ja perhosasento tossa. Pokecheck on toi. Sitten jos menee vasemmalle, niin se niinku aavistaa sen torjunnan toiselle puolelle tai sitten toiselle puolelle. On tää kyllä aika tota noin niin... toivotonta. Ei täällä on niinku paljon kontrollia tästä. Mä en nyt oikein tiedä, että... Näköjään R2:sta niinku koittaa vetää tommosia huippupelastuksia. Tää liikkuu niin nopeesti tää maalivahti. Mä oon täällä maalin suulla. Vetää vaan koko ajan tolppaa. Tässä pelissä täytyy sanoa muuten, että tässä vedetään ihan hirveellä määrällä tolppaa. Oi, mistä tää niinku joskus näyttää, että se pystyy tulemaan vastaan sieltä, joskus taas niinku näyttää, että ei. Nyt on kyllä pakko testaa, että pystyykö pääsee punaviiva yli. Oi, pääsee, punaviiva yli pääsee maalivahdilla. Katsokaa nyt miten pitkälle mä pääsin täällä. Joo, Luongo siinä niin. Mutta, select, joo, missä mä meen täällä maalivahdilla? Punaviivan yli, helposti pääsee. No niin, sitten täällä on tämä joukkueen harjoittelu ja otamme 2-0 ja otamme tähän käyttöön Ottawan kaksikon, kun Anaheimin logo ei suostu lähtemään pois tieltä millään. Tuossakin taas, että kyllä tää harjoitteluosio on jotenkin vaan hirvittävän bugiseksi tehty. Mikä tässäkin kestää nyt sitten? Alfredson vaihtan sen All-Stariin. Paitsiota. Se kysyy paitsiota harjoittelussa. Nonniin, nyt kun ollaan täällä, niin otetaan näitä harhautuksia nyt heti ensin. Toi on käytännössä ainoa harhautus, mikä jätettiin myös sitten tohon NHL 11. Tämä näin, koska... Tää oli käytännössä niinku ainoa legit harhautus, mikä pystyy niinku joka ikinen meistä vetää. Koska nämä muut, niin nämä on vähän semmottia, että mitä ihmettä harhautuksia. No, tommoset niinku yksinkertaiset helpot harhautukset voi epäonnistua noin pahasti. Okei, eka tolppa, niitä tulee muuten olemaan aika paljon. Jotenka mennään asemiin ja katsotaan, että mihin tästä pystytään. Ja hirveitä tykkejä lähtee vaan menee ohi maaliin, kun myös Ottawalla vedetään näillä harjoituspaidoilla. Kato, se Emeri liikkuu. No, veivataan rystyllä. Joo. Tää on sitä oikeeta rystyveivaamista ilman, että vedetään oikeesti rystyveivi, kun vaan voidaan rystyveivaa. Joo, backhand forehand toimii aika hyvin ja sitten on tämä.
Kuinka monta kertaa mä pystyn vetämään ton putkeen? Katsotaanko. Noin, taakse. Noin, ja taas sisään siitä. Tämä on hyvin helppoa, etten jopa sanoisi. Tällä tulee monta maalia tehtyä tässä pelissä. Otetaanko oikein nopeutuskooste ja katsotaan, että kuinka monta näistä tulee lopulta putkeen. Tolppa ei lasketa. Maaliverkosta ei kuulu mitään ääntä, niin. Ehkä laukauksesta saattaa kuulua ja tolpista, mutta siitä, että se menee niinku maaliin, ei siitä kuulu mitään ääntä. Joo, tästä varmaan saa jo sen kuvan, sen riittävän kuvan, että tää toimii käytännössä joka ikinen kerta. Että mitä jos tehdään jotain muuta? Back and forehand. Toimii se myös aika hyvin. Suorat vedot, niin ne ei vaan jotenkin niinku... Ei ne tunnu toimivan niin hyvin, varsinkaan täällä treeneissä. Jos te kuvitteette, että lämäri on jotain ihan hirveitä tykkää, niin ei... Ei ne lämärit vaan niinku tunnu olevan kovin tehokkaita. Eikä niistä tunnu olevan semmoista voimaa niistä takana silleen, että ne pystyis menee maaliin. Kun ne on niinku maalivahdille käytännössä sieltä helpoimmasta päästäkin jopa. Tuntuu ihan siltä. Entäs rannelaukaukset sitten? No, nekin yleensä näyttää yllättävän vaisulta. Ehkä mä en vaan osaa snaippaa tässä pelissä, mutta... Toi rystyveivaaminen on kyllä tosi helppoa sinänsä, että se liikkuu niin sulavasti puolelta toiselle tällä mailalla. Että siinä on kyllä pelintekijät selkeästi hahmotellut sen silleen, että tyypit tulee tykkää tästä veivailusta. Ja kyllähän tää veivailu niinku puolelta toiselle, niin on tää kyllä mukavaa. Varsinkin, kuten muistatte, niin se oli varsinkin PS3-jätkille, niin se oli ihan uusi juttu. Ja se PS2-sen skillstickistä, niin siitä nyt ei voi edes niinku puhua samassa lauseessa tämän skillstickin kanssa, mikä tässä on. Katsotaan, rystyveiviä. Niin no, onhan tässä pelissä myös sitten pyöräydysharhautukset. Ne on kyllä aika, etten sanoisi kusisia. Että se niinku kiekko vaan pysyy paikallaan käytännössä, kun pelaaja vaan heittää ympäri, kuten tosta näkyy. Hui. Ja sitten vielä se niin sanottu L2, eli se luistelunappi, se takaperiluistelunappi, niin se näyttää tämmöseltä. Ainoa animaatio, missä se näyttää legitiltä, on tämä. Kaikki muut animaatiot tälle luistelulle näyttää ihan siis järkyttävältä. Entäs one-timerit? No, tuo näyttää olevan väärän käden one-timer. Vedetään sinne, niin ne vetää ne aivan täysillä. Siis totta kai se on vieläkin mahdollista NHL-16, mutta siis tässä pelissä väärän käden one-timerit siis olivat kyllä vielä, vaikka on PS3, niin niin sanotulla kultakaudellaan. Ei jaksaisi vetää mitään one-timerita, kun tää on niin kivaa. Ja sit noin one-timerit ohjautuu jostain syystä, vaikka mä tähtäin ne ylös, niin ei ne ikinä mene niinku sinne putken alle ylös. Varsinkin jos vetää sen tämmöltä. Entäs lätyt sitten? Toi on niin sanottu vippaussyöttö. R1:stä vedän ihan täysillä semmosen. Näyttää tommoselta. Ja sit jos sen yrittää tähdätä kunnolla, niin onnea sen kanssa, sanoisin näin. Ne on tosi hyviä vieläkin sillä, että ne saa niinku lainan kautta purettua tai heiteltyä, mutta pelaajat, niin ne saa ne haltuun paljon epätodennäköisemmin kuin mitä esimerkiksi NHL 16 saa. Jos se on tosi lyhyt se vippaussyöttö, niin se näyttää kyllä lähtevän niinku liitäen. One-timer toimii. Entä sitten maalin takaa tuleminen? Se on todella tehokasta. Se pistää, pelaajat pistää aina tän rystyltä maalin takaa tulemisen niin suoraan yläpeltiin. Todella tehokas tapa tehdä maaleja. Oikeesti. Tolppa tosta. Pää, tupla tolppa. Ja sitten niinku ylipäätään se, että tulee rystyltä. Ja pitää rystyllä. Niin kyllä se toimii. Se heittää sen siitäkin vaikka minne maalin kattoon. Entäs sitten se, minkä mä vedin kerran siinä pelissäkin Crosbylla. Se, että tulee sieltä maalin takaa ja koittaa vedellä vaikka mitä. Se, että niinku tämä. Näin, ja sitten
kiertää tosta ja vetää tommosen. Kyllä senkin pitäisi toimia. Mutta sitten siihen pääasiaan, eli lämärisyöttö. Mäpä teen nyt kyllä lämärisyöttömaalin. Se on vaan pakko tehdä. Noi pelaajien animaatiot, kun ne oikein hakee sitä lämärisyöttöä, niin näyttää kyllä niin epäaidoilta. Mutta kuitenkin, kyllä se vaan lähtee siitä. Sitten vielä parempi, se on L2-näppi pohjassa. Ja siellä on lämärisyöttömaali NHL08, vaikka oli treeneissä. Silloin kun mä tätä veivasin silloin kesäkuun alussa, kun kaikki laittoi mulle viestejä, että mitä se Remo pelaat NHL08, ja mä unohdin itteni onlineen silloin, nyt mä en oo onlineissa, koska muuten tulisi viestejä koko ajan, että mitä sä teet NHL08, niin silloin mä pelissä sain Anaheimilla yhden lämärisyöttömaalin oikeassa pelissä myöskin. Kun nähtävästi pelaajilla on tällä hetkellä All-Star Heistillä hyvin vaikeaa aikaa osua tuohon mun lämärisyöttöön. Ehkä siihen pitää olla se L2 taas pohjassa. Tolppa. Näin! Niin, että näköjään lämäriasennossa niin se kiekko vaan pysyy niinku siinä lähellä tolleen. Et se ei välttämättä niinku... Ei, se on vaan hallussa siinä lämäriasennossa se kiekko. Se ei liivu siitä mihinkään. Elikkä mä voin pitää sitä ylhäällä ja näpäyttää syöttönappia, niin sehän lähtee siitä. Tuplatolppa. Vitsi miten mahtavaa. Lisää tolppia. Tolpat vaan kilisee tässä pelissä. Heatley ei osu näihin. Paljon sun ohjaukset on. Taas, Petsa on tehnyt kaikki noista. Tähän peliin niinku lanseerattiin ihan noita lämärisyöttöjä varten ihan uusi ominaisuus nimeltä ohjaukset. Mikä oli sillä nimellä vielä NHL 10. NHL 11 ne muutettiin reaktiotaidoiksi. Tolleen se rystyltä vaan nousee. Heatleylläkin varmaan onnistuu tää. Juu. Myös leftin äijällä. Näin. Juu. Oi, kompastui maalivahtiin. Menetti kiekohallia. Nyt Heatley meet sinne. Pamattakaa nyt edes yksi semmonen kunnon vantaimen. Semmonen kunnon niinku... Ei toi joudu semmonen. Silleen, että se lähtee tosi kaukaa. Mitä olisi lättynä? Ei, vantaimerin osuminen lätystä, niin mahdoton tehtävä. Pysty, ei vittu, menee. Oi, että mikä snaippi! Spetsahan snaippailee. Onko se, pystyykö tolleen oikeesti vetää, että kun vaan veivaa. Kyllä siinä niin... Aha, jääty taas. Hienoa. Maalivahti koski kiekkoa, mutta peli ei mennyt poikki, niin sitten näköjään peli jäätyi. Ne treenailut taisi olla siinä. Muuten tästä videosta unohdin sanoa, että siellä on taustamusiikkina joku vanha soundtrack jostain NHL 2003. Kuunnelkaa vaikka se uudestaan. Tuleeko vähän muistoja mieleen. Sitten katsokaa vaikka NHL 2003 täysistunto. Se on siinä taustalla. Mutta nyt toinen peli tässä videossa, minkä sanoin, se on nyt se AHL:n joukkueiden testaaminen. Finaali uusinta Hershey vastaan Hamilton. Se finaalisarja päättyi Hamiltonille 4-1. Ja itse asiassa se pitäisi vetää silleen, että Hershey on kotona ja Hamilton vieraissa. Ja mä pelaan Hamiltonilla ja koitan nyt sitten ottaa sen lopullisen voiton sieltä. Millä tää finaalisarja voitettiin, siellä oli taas Hersheyllä Chris Borg sun muuta, Thomas Fleischmann, mutta täällä oli Andrei Kostitsin. Maxim Lapierre, Mihail Grabovski, André Benoit, eipä oikein muuta. Semmosilla ne voitetaan, joten tähtipelaajalla nyt sitten. Kuten muistatte, niin selostajathan oli nyt ne Gary Thorne ja Bill Clement. Pitää varoa tätä konetta sitten, koska tää on todella tehokas paikoissa. Sitten, että jos antaa liikaa tilaa, niin saman tien on kiekko kohta maalissa. Nyt siinä on tilaa, mutta ei. Eka ylivoima. Tässä nämä 5 minuutin erät, niin kyllä tää tästä. Toi sama tulostaulukko taisi olla tuolla vielä NHL 10 muistaakseni, mutta ei enää 11.
sieltä vaan vetoviivalta. Tässä pelissä pitää vetää ja paljon, että saa maaleja. Varsinkin noilla vähän vaikeimmilla vaikeustasoilla. Corey Lock keskellä. Joku muistaa Tepsistä, ei mennyt ihan niin hyvin. AHL, oi että. Sitten kun tuossa vaihdetaan liigaa, niin toi väliaikakatkos tuo logo vaihtuu kanssa siitä, niin Fantimeria vaan noin pahasti ohi sieltä. Ei totta mitään, se yläputkesta kimmahti. Noin paljon ohi. Sitä se on, kun näillä on nää jotain 50 laukomistarkkuudet näillä AHL-jätkillä. Siis on. Sit kun tässä pelissä ei voi mennä vielä mailat poikki, niin voisi aina katsoa silleen, että kyllä tosta niinku pitäis mennä kyllä maila poikki mun mielestä. Mutta kun ei mene, koska vasta NR11 se oli edes mahdollista. Klepis. Sama pelaaja kuvaa muuten NHL16 yhden jakku Klepisillä. Tää maalin tekeminen on kyllä tosi vaikeeta. No joo, yksi peli nähty ja mä tein siinä 10 maalia. Maalin tekeminen on tosi vaikeeta. Kyllä se näillä paremmilla vaikeustasolla mun mielestä on. Mähän tässä niin on voittanut ihan niinku legit asetuksilla supertähdellä. Itse asiassa koneen onko se nyt joku 3 tai 4 kertaa, mutta kun ne vaan on taas tolppa, niin jotenkin semmoista, että en mä vaan uskaltanut tätä videoa laittaa, koska jotenkin niitä edelliset matsit niin eivät olleet menneet niin suotuisesti kuitenkaan. Oi, lämäri syöttö maaliin! Kyllä. Noin kaukaa. Vitsi, että näyttää hienolta. Show Motko siirtynyt Hershiin. Se kyllä päätti kautensa Anaheimissa. Elikkä seurasiirtoja on taas tapahtunut. Mä enkin tähän peliin jaksanut kaikkia autenttisia rostereita taas laittaa, koska mähän on jotain kirjastosta lainattu, että jos mä tekisin ne vaan tätä videoa varten, niin se olisi kyllä aika semmoista ajan tuhlausta, koska en mä tänne ikinä pääsis käytännössä uudestaan ilman, että lainaisin tän uudestaan kirjastosta, kun tää peli vaan oli semmoinen, että tää ei niinku löytynyt mistään käytettyjen pelien kaupoista, niinku GameStopeista tai muusta vastaavista. Veikkaisin, että mä oon kyllä vähän vienyt ainakin laukauksessa 15-7, mutta silti silloin koneella enemmän hyökkäysaloja aikaa. Aloitustatsit muuten merkkaa tässä pelissä tosi paljon, jos se ei teidän mielestä esimerkiksi NHL 16 vaikuttanut aloitukset juuri mitään, niin tässä ne on kyllä tärkeitä. Jos on niinku parempi aloittaja, niin eipä sitä paljon voiteta tässä pelissä, kun tää aloitusmekaniikka on tämmönen mitä on. Väärän käden Vantaimeri lähti kuin tykin suusta. Painoin X:ää tuossa. Vedänpä aloituksen suoraan keskelle. Noin siitä, mutta menee! Rebound! Selostajat ei selosta mitään tuohon maaliin. Läpi ajo melkein. Mä en oo tainnut päästä kertaakaan niinku oikein kunnolla läpi tässä vielä tässä pelissä, vaikka kuinka monta peliä mä oon pelannut. Ja se on just niitä, yksi niistä selkeistä puutteista tässä luistelumekaniikkasysteemissä, että kun kaikki on käytännössä niin yhtä nopeita, että vaikka se nopeustätsi on siellä, niin mitä se edes vaikuttaa gameplayssä, niin ei se paljon vaikuta. Niin kun sitä koneelta ei vaan pääse millään karkuun. Siksi tää kone on paljon vaikeampi pelata vastaan. Mäkin muistan, että en mä NR12 niinku supertähdellä pärjännyt koneelle. Oi! Mutta heti kun 13 oli se uusi luistelumekaniikkamoottorisysteemi, niin yhtäkkiä mä pärjäsinkin koneelle supertähteen vastaan niin tosi hyvin ja aloin voittaa sitä jollain 10 maalilla. Tuli kun aiemmin mä aina hävisin maalilla tai parilla NR12 sille. Ja kaiken A ja O tässä pelissä on pitää syötöt nopeina, koska siis kun ne on ne yhden kosketuksen syötöt vaan mahdollisia oikeastaan, niin oi, lämäri syöttö tolppaa vikolla sekunnilla. Jai. Hershin kommentti. Voit vielä voittaa. Enemmän hyökkäys oli aikaa. Koneella menee vähän pyörimiseksi, sanoisi. Ei edes tarvitse olla oikein online vastustaja, kun siitä konekaan ei saa mua vastaan hyviä paikkoja sitten.
käytän nyt tätä defensive skill stickia, kuten näkyy. Mä vaan heilutan tätä oikeita tattia siihen suuntaan, minne mahdollisesti ei todellakaan kannattaisi. Joku Erik Fair. Otan tahallisen paitsion. Vedän maalin tästä. Nyt vedetään tämä. Ja se toimii! Kyllä! Se on niin tehokas vaan yksinkertaisesti. Kaikilla on noin vanhat CCM-potat päässä, vaikka vuosi oli jo 2007. Miksi? Sanoisin, että tämä keskitaso on kyllä jo ihan riittävän haastava. Että ei tässä sen enempää. Nyt mennään läpi. Ainoa läpi jo ikinä ja en tee siitä juuri sitä, mitä pitäisi tehdä, eli cheesea. Kyllä tässä siis jos varastaa, niin on kyllä aika epätodennäköistä, varsinkin jollain korkeimmilla vaikeustasoilla, että voittaisi aloituksia. Mutta kyllä sekin on joskus mahdollista, jos on joku 99 aloittaja, niin kuin joku Brindamur tai Pero, ja nyt ne ottaa maalivahdin pois, ja nyt vedetään muuten tyhjiä. Lätyllä jätkä karkuun, kyllä. Oi, rebound taktiikka! En tiedä, toimiiko se. Yhä mä tässä se yhden rebound maalin tein tässä pelissä, että ei siinä. Ja edellisissä peleissäkin, niin ihan supertähdelläkin, niin sain ihan ohjausmaalinkin aikaiseksi sillä, että vedin vaan viivasta. Ja sitten joku siinä maali edessä ohjasi sen sisään. Näytti tosi legitiltäkin vielä päälle. Lätyllä karkuu. Noista on joskus mennytkin tommosesta, että tulee vaan ja vetää taakse ja snaippaa siihen räpylälle. 5-2, aika solid. Ja kyllä tuossa näkyy, mulla oli selkeästi enemmän laukauksia. Hyökkäisellä aika tasan, aloitusvoitot brutaala 28-5. No se on kyllä, mutta aloitusvoittojen niin kuin todennäköisyyksiä, että tietokoneen aloitustaitoa, niin ei löydy semmoista asetusta tässä pelissä, jolla sitä voisi säätää. Jotenka nyt kun toi peli oli sitten pois alta, niin voidaan mennä tänne omaan NHL:ään. Ja katsoa mitä täällä on. Profiilihallinta, siellä on vaan se automaattitallennus. Tää on tietysti tallennolla tapoista. Täällä voi valita, että mitä kaikki erilaisia siellä on sitten. Tuossa on se RPK-koodi, tuolla on tekijälista. Mutta tämä, pelaajan ja joukkueen luonti, uusi ominaisuus. Luo tai muokkaa pelaajaa ja joukkueita. Käytössäsi on rajattomat mahdollisuudet ja uusi interaktiivinen käyttöliittymä. Joten katsotaan, että minkälainen tämä pelaajanluontiominaisuus on tässä 08:ssa. Ja kuten huomataan, kaikki perustiedot ovat aika lailla samaa luokkaa kuin mitä voisi kuvitella olevankin. Ja nämä ruudut näyttää aika samanlaiselta kuin mitä vielä NHL Legacyssäkin on. Elikkä päät löytyy, pää 8, totta kai ne, että mikä pää on mikäkin, niin se on varmaan ehkä vähän vaihdellut. Tai en edes tiedä, että onko vaihdellut, mutta päitä ei ole kuin 9 tässä pelissä. Ihon sävyä voi muokata taas sieltä 16 yhteen. Hiustyylit on kaikki, mitä on ollutkin. Nää on samat, elikkä siis tää systeemi on aika lailla sama yhä NHL Legacyssäkin. Mitäs ihmettä? Tässä eikö siis voi määritellä, että onko yleinen pää vai ei, että pakko tehdä muokatulla päällä. Varusteet, no nää on varmaan hyvin erilaisia nää varusteet. Kun mitä vielä NHL Legacyssa. Nää on kyllä jotain tosi vanhoja. Mikä on uusin Reebokki? Reebokki 9KO. OK. Eastom Synergy. Sherwood Momentum. Luittimista löytyy Reebok 9K. Joo, no täällä on sentään vähän enemmän samanlaista toimintaa, mutta ei kyllä enää missionin luistimia oo. Enää. Testaus jäällä löytyy yhä. Tommoset hanskat. Kypäriä vaan 6. No tää on tää kunnon potta. Poweri. Hölmöltä näyttää tuo. Ja tää on se kunnon CCM-potta. Melkein kaikilla on tuo, mitä varmaan on tässä pelissä. Visiiri. Ei mitään, suora ite. Karva ite. Visiirin sävy. Laitetaan tästä sitten visiiri päähän kerta. Ei saa, ja nää tämmösiä eri värejä löytyy, nää käytännössä samoja kuin mitä NHL Legacyssä. Olkasuojat pieni iso, kyllä. Housujen pituus pitkä lyhyt, toi on tuttu. Pelipaidalaskukset on, että tässä on se miten niinku pitäis olla. Tässä on oikea, eli tää on dangleri. Tässä on vasen, eli tää on väärältä puolelta, jotenka tossa ei oo mitään järkeä. Tässä on kaikki, jotenka se meinaa sitä, että lopeta jääkiekkoilua, jos on jollain oikeesti tolleen.
sukkien taite tutut, joo. Ja sitten mailateippi myös eri värit. Eli hyvin samantyyppistä kuin mitä vieläkin, mutta kokonaisuussysteemissään oli sitten erilaiset meiningit. Eli täällä ei ole kaikki samoja ominaisuuksia kuin mitä esimerkiksi vielä NHL Legacy, vaan täältä on puuttu esimerkiksi kovuus, joka vaihtui tappelutaitoon, mutta kovuus ei ole yhtä kuin tappelutaito. Kehittyvyys ilmoitettiin numerona. Aloitusvoitot. Jaksaminen. Jaksaminen on kunto. Ohjaukset. Ja sen lisäksi täältä puuttuu voimakkuus ja mailapuolustus täysin. Joten otetaan se testaa jäällä. Ja täältä tullaan. Ja tämähän on hyvin tuttua myöskin. Kamerakulma on sama kuin vielä NHL Legacyssä ja kaikki on oikeastaan NHL Legacyssä. Kaikkea voi verrata NHL Legacyyn. Maalivahdilla sitten sama juttu. Katsotaan mitä täältä löytyy. Paikkaa ei voi muokata. Yllättävää. Ja tää on sama. Eipä siinä sen enempää. Joten maila. Täältä löytyy enemmän mailoja kuin kenttäpelaajalla. Mitä ihmettä? Täällä on hirveä kasa mailoja. Mitä ihmettä? Entäs maski sitten? Omat. Maskin tyyli. Sitten kun painaa, että mikä maski, sitten voi valita sen värin. Tähän on tehty itse asiassa jopa paremmin kuin mitä... Arvaatteko missä? Olisiko... NH14. No ei, kun NH Legacyssä. Ja sitten nämä hanskat. Täältäkään varmaan yksikään ei ole mukana enää. NH Legacyssä. NH 15 PS3. NH 14. No samat pelit käytännössä, niin... Eipä siitä sen enempää. Sitten vasta NHL 9 tuli ne retropatjat ja retrovarusteet, koska Centennial, Montreal, Canadiens, mailateippi. Ja sitten tullaan taas tänne ja huomatkaa tasaisuus. It's still here. Joten semmoista. Muokkaa pelaajaa näyttää myöskin hyvin samalta kuin mitä vielä NHL 14. Eli kaikkia pelaajia voi muokata mistä tahansa liigasta, myös omista. Ja tämä jäätyi. Kuin mones kerta tää on joku tää jäätynyt? Eipä kannata siis mennä sinne. Mutta sitten luo joukkue, joka oli siis tässä uusi ominaisuus. Miten se voisi olla? Sehän on joka vuosi, ainakin 2002-sakin jo, mitä muistan. Miten uusi ominaisuus voi siis olla, että luo joukkue. Muodosta kokoonpano tähtipelaajista ja muokkaa peliasuja ja varusteita mielisi mukaan. Aina kypärää hihnoja myöten. Ja olisitteko yhtään yllättynyt, jos sanoisin, että tämä on aika hyvin samantyyppistä vielä NHL Legacyssä, kuten näkyy. Tässä on nämä 4 kohtaa. Nimi, kaupunki, kotipaikka, lyhenne. Ja nämä lyhenteet on aika lailla samat ollut joka vuosi. Ja sitten kun menee tästä peliasuun, niin logoina ei ollut valittavana noita NHL-logoja. Vaan näitä ihmelogoja, jotka olivat itse asiassa suurimmaksi osakseen samoja PS2:lla. Paitsi nyt niissä vaan ei ollut mitään värejä. Mitä ihmettä. Eikö kaikki omien joukkueiden logot näyttää ihan tommoselta harmaalta, niin tyylisiltä? Mitä järkeä siinä on? Pelipaidassa nämä samat jutut, näitä oli tosi vaan 9 tähän aikaan. Mutta näyttää hyvin samalta fontit. Kaikki ne päivineen hyvin samaa luokkaa, siinä vaan on tämä Erikstaali. Ai että, mä menin tänne joukkueosastolle jo, se jäätyy, jos mä menen takaisin. No se ei vielä jäätynyt, okei. Mutta jos on tässä joukkuemuokkausruudussa ja koittaa painaa takas L1, niin se jäätyy. Se on jäätynyt mulla joka kerta, joten mä en tee niin. Eli pitää painaa R1 kautta, no nähtävästi uudestaan ja uudestaan. Pohjavärit. Hanskan kaikki mahdolliset värit, housut, erityyliset housut löytyy samanlaisina kuin mitä te yleensä ne muistatte olevan, samoin sukat. Elikkä vaikka te olisitte tullut mukaan vasta NHL 14 vaikka pelaamaan NR:itä tai NHL 15 PS3 tai NHL 5 tai siis NHL Legacy, niin silti jo NHL 08 niin hommat näyttää hyvin samantyyppiseltä oikeastaan joka paikassa. Vieras. Ja sitten maalivahdiksi
Luongo, aha. Täällä näkyy sitten Luongo nähtävästi. Ja sitten tämä joukkueen muokkausruutu, täältä löytyy nämä liigat, ei löydy liigojen logoja niistä suoraan, mutta tämähän on hyvin samantyyppistä. Siitä vaan ne valitsee ne pelaajat ja kaikki ne päivineen. Palkkakattohan oli se 50,3 miljoonaa ja eipä tässä se enempää. Muokkaa joukkuetta, ruulukko. Miltä se sitten näyttää tämmöseltä, kun mä ehdin jo 5 joukkuetta luomaan täältä, niin eipä näissäkään mitään sen ihmeellisempää. Sitten esimerkiksi näistä asetuksiin tuskin tarvii edes katsoa. Siis nää on niin tutut myöskin varmasti kaikille, koska kaikki näyttää niin samalta. Videon kalibrointi, onks tää ollut vaihtoehto? Muuten mä en edes uskalla mennä tonne, että mä sössin kaikki asetuksia, mutta nää EA Sport Straxit, niin ne oli sitten tämmöisessä ruudukossa, missä näkyy oikeesti toi albumin kansikuvakin peräti. Aivan huikeaa. Suorastaan loistava uudistus, että ne antoi niinku oikein tämmösen erittäin monimutkaisen ruudun niille. No en tiedä nyt noista. Olisiko se siinä? Että eipä täällä ole oikeastaan mitään muuta jäljellä kuin nämä kokoonpanot. Pelaajasiirrot mä näytin jo ton. Elikkä te voitte kuvitella, miten yksinkertaisesti ne näyttää niin tutuilta. Ja jopa nämä muokkaketjuja, niin nämäkin näyttää hyvin samalta vielä NHL Legacyssä. Jos otatte jonkun ryyppykisan siitä, että kuinka monta kertaa mä sanon tässä videossa, että näyttää samalta kuin NHL Legacyssä, niin siis te olette kyllä jo kuolleet alkoholimyrkytykseen ennen videon puolta väliin. Mutta tämmöstä. Pelipaitojen numerotkin. Oho, näyttääpä tutulta. Oletuskokoonpanot. Vain yksi oletuskokoonpano oli mahdollinen. Olisiko se vasta jossain NHL 12? Taisi olla NHL 12, missä, vai oliko se 11, missä tuli vasta ne, että varausta edeltäneet vai varauksen jälkeen. Tää pelaajatyypit juttu, niin tätä ei kyllä ollut enää NHL 12 ainakaan. Vai ei, no ei ainakaan 13 enää, koska tää nyt on vähän turhaa. Täällä voi vaan muokata rooleja ilman, että ilman mitään. Jotenka kokonaisuuksien analyysi alkaa tästä. Elikkä ensinnäkin voisin näyttää jonkun hyvin keskinkertaisen pelaajan tämän statsit. Se olisi suunnilleen hyökkääjä kokonaisuudelleen 79, niin kuin Todd White. Kattokaa noita statsia. 75 laukomista, 70 joka paikassa, nopeus 85, ketteryys 83, taklaaminen 80, aggressiivisuus 73, hyökkäystietoisuus 80. Aika matalilta näyttää noista statsista, kun tää oli eka vuosi, kun Shane Malloy teki nää. Niin se johti siihen, että ne oli tosi matalia. Ja ne on noussut joka ikinen vuosi tästä 08 lähtien. Kaikista karkein mahdollinen esimerkki on se, että jos NHL 16 on Drew Stafford. Okei. Okay. Drew Stafford, aivan. Drew Stafford on keskivertoisin pelaaja NHL 16. Se on niin keskiverto NHL-pelaaja, kuin vaan mitenkään voi mahdollista olla. Ja sillä on tommoset statsit. Jos tekis, mä nyt on niissä legendavideoissa tehnyt suhteutuksia vanhoista NHL:stä 16, mutta jos tekis päinvastaisen suhteutuksen 16-08, niin miltä Stafford näyttäisi 08 just noilla statseilla, mitä se on 08:ssa. Ja ne tekis NR 16. Niin kattokaa, miten radikaalisti noi yksityiskohtaiset statsit laskis tossa. Toi on älytöntä. Siihen käytännössä vaan 70 joka paikassa. Ja kokonaisuus olisi 69, jos pistäis mailapuolustuksen ja voimakkuuden 66, koska niitä ei oo tässä pelissä. Tai jos ne sitten pistäisi niin sopivasti samaan kuin tasapaino- ja puolustustietoisuus, niin kokonaisuus on maksimissaan 72. Joten niin paljon keskiverto NHL-pelaajalla kokonaisuudet noussut. Mutta miten sitten esimerkiksi tässä keskivertopelaaja, jos Staffordin tekisi noilla statseilla tähän 08, niin silloin se kokonaisuus on 78. Kun keskivertopelaajan piti olla 79 kokonaisuus, niin kuin White. Niin se johtuu siitä, että tässä pelissä on erilainen kokonaisuussysteemi. Elikkä ihan erilaiset kulmakertoimet, ihan kaikki on ihan erilaista. Se kokonaisuussysteemihän uusittiin NR13.
ja 09 Kaipa, niin sitten alkoi roolitkin vaikuttamaan, mutta mun mielestä tässä 08 ei vielä vaikuta rooli siihen kokonaisuuteen, että mikä se mahtaa olla. Eli tässä se on niin raaka versio, kun vaan voi yksinkertaisesti olla se kokonaisuus ja kaikki statsit, se, että miten matalia ne on. Jotenka sitten ne suhteuttamiset, eli kun tässä videossa tulee tosi paljon näitä kokonaisuuksia ladeltua, niin niiden suhteuttaminen NHL-16 menee tuommoisten taulukoiden mukaisesti. Siinä on hyökkäille ja puolustajille. Ensin tässä on tuo F, ja sitten se F yhteensä on niinku se arvioitu tasalukukokonaisuus. Samoin sitten D yhteensä, eli puolustajat, G yhteensä maalivahdit, kokonaisuudesta 9785 lukemaan. Näkyy tossa, eli toi F, missä ei oteta yhtä suuruusmerkkiä perässä ja näin ollen, niin kertoo sit, mikä se on se tarkka suhteutettu kokonaisuus. Ja sit siinä on se vähän niinku pyöristetty kokonaisuus siinä sen jälkeen. Siinä on siis 97-85 ja nyt 84-72 alemmaksi en mee tällä kertaa. Ja kuten jo noista voisi huomata, niin totta kai suhteutuksella niin varsinkin pakit saa paljon kovempia kokonaisuuslukemia tuolta. Ja niin se vaan on, kun tästä suhteuttaa NHL-8-kokonaisuuksien keskiarvot NHL-16 kanssa, kun siinä on top 70 kaikki, top 36 hyökkäjät, top 18 pakit, top 16 maalivahdit ja niiden keskiarvot. Kokonaisuuksien keskiarvot suhteessa NHL-16 maalivahdit ja hyökkäjät on niinku vähän huonompia kuin mitä NHL-16, mutta pakit on räikeästi heikompia. Ja sit kun ne ottaa yhteen, niin siitä tulee noin pykälän huonompia kuin mitä noin NHL-16 keskiarvoisesti, jotenka kokonaisuudessa siis on vähän matalampia tässä pelissä kuin mitä ne on tossa NHL-16. Joten aletaan käymään näitä kokoonpanoja läpi täältä. Katsotaan kokonaisjärjestyksessä vaan näitä, kuten huomataan, niin joo, kokonaisuudet on varsinkin, jos mietitte, että joo, 96 siellä. Selänne. Mä itse asiassa pistin Twitterin ilmoituksen, tai siis viestin näistä, että minkälaiselta Anaheimin 2007 mestaruusjoukkue oikein näyttäisi tuohon noin. Oliko Perinillä paras NHL-kausi tuolla? 36 pistettä peräti. Yhtäkkiä se vaan pomppas NRI sieltä. Katon maalivahdit jälkikäteen, se on vähän raskasta kato siirtyä sinne maalivahtiosastolle tästä niin nopeasti, kun vaan voi nopeasti sinne siirtyä. Sannapu kokoonpano ulkopuolella. Stanislav Čistov, oi että, tuokin vielä jossain Mäloin tekemässä NRissä Čistov. Eikä sillä ollut enää mitään ihmeellisiä ominaisuuksiakaan enää. Ja kuten huomaatte, niin useat pelaajakuvat ovat monilla yhä samoja kuin mitä vieläkin. Kuten muuten tästä mieleen, tästä, kun tää on tää Afinogeno tässä, kattokaa 98 nopeus, 97 kiihtyvyys, niin voisi kertoa, että mitkä pelaajat on parhaita niin kuin ominaisuuksiltaan tässä pelissä. Mä voin kertoa niitä samalla, kun mä vedän näitä joukkueita eteenpäin täällä, eli parhaat harhauttamiset. Lukemalla 98. Arvaatteko? Pavel Datsyuk. Entäs parhaat ohjaukset? Lukemalla 98. Ryan Smith. Paras syöttäminen. No, 99 lukemalla Sidney Crosby. Paras kiekon hallinta, eli siis kiekon käsittely tässä pelissä, kun se yhä oli Turgeonin viimeinen NR. Niin paras kiekon käsittely siis on Sidney Crosbylla 98 jälleen. Lämärin tarkkuus ja sitten rannelaukauksen tarkkuus. Molemmilla näillä ominaisuuksilla on samat pelaajat parhaissa lukemissa. Lukemalla 95 Lindras viimeinen NR, sama pelaajakuva kuin legendana vielä NHL-16, niin laukaisutarkkuuksille parhaat lukemat on 95:ssä, ja ne on sekä Sidney Crosbylla että All-Star Danny Heatlillä. Mitä se Jiri Fischer tekee yhä täällä? Sen statseja ei ole päivitetty. No, entäs sitten lämärin voima? No tää on helppo. 99:llä Zdeno Chara ja Sheldon Surrey. Ja rannelaukauksen voimassa Chara on yksin parhaimpana lukemalla 95. Sitten kiihtyvyys. No, siinä tuli se Afinogeno, silloin se 97 siellä. Samoin nopeudessa Afinogeno 98. Nopein pelaaja tässä pelissä.
ketteryys, paras ketteryys 97:lla Sergei Samsonovilla. Paras tasapaino 98 Mike Rathie. Sitten kunto. Kolme pelaajaa on 96 kunnossa tässä pelissä. Nummeli NR:ssä vaiheessa pelaajakuva nyt sinne. Nämä pelaajakuvat latautuu tosi bugisesti näille pelaajille. NHL 9 siinä niinku oikeesti on semmonen hullu välähdys. Ihme, että sitten ei joku saanut epilepsia kohtausta, että kun se oli niin paha se välähdys siinä. Mutta niin, se kunto 96, parhaat lukemat Niklas Lidström, Sergei Zubov ja Chris Pronger. Kurinalaisuus. Kaksi pelaajaa on, joilla on 99 kurinalaisuus. Ja ne on Sergei Samsonov ja sitten Nikita Aleksejev. Tästä Nikita Aleksejevistä tiedän. Muistan, että NHL 9 Aleksejev oli kaksinkertaisena tässä pelissä. Sekä mä aloin tekemänä että Venäjän liigassa. 99 hyökkäystietoisuus. Sidney Crosby. 99 paineensietokyky. Fedorov, Sakic ja Lidström. Sitten 96 puolustustietoisuus. Niklas Lidström. 99 aloitukset kahdella pelaajalla. Rob Brind'Amour ja Yannick Perreault. Sitten vielä 95 laukausten blokkaaminen. 95 laukausten blokkaaminen on Lidströmillä, Prongerilla ja Chaaralla. Ja tää Rathie, niin mä en tiedä, mikä logiikka näissä oli näissä 98 tasapainossa, kun tää oli Rathie viimeinen NHL-kausi, silloin oli se sopimus, mutta ei se pystynyt pelaamaan, kun se loukkaantui hyvin vakavasti. No, en tiedä, ura on lopettava loukkaantuminen kuitenkin. Sitten vielä nämä taklaustat. 99 kestävyys. Tässä pelissä on kaksi pelaajaa, joilla on 99 kestävyys. Ne on Karlis Skrastins, teräsmies. Sehän pelasi käytännössä kaikki mahdolliset pelit. Ja sitten vielä Olli Jokinen. 99 kestävyydellä. Kyllähän on Jokinenkin pelasi käytännössä lähes kaikki pelit aina. Nieminen on näin hyvä, mutta se ei ole Suomen maajoukkueessa. Mä en tiedä, mikä logiikka siinä oli. No, entäs sitten? Täällä on vielä semmoinen kuin 99 kovuus. Kahdella pelaajalla on 99 kovuus tässä pelissä. Ne on Saku Koivu ja George Larac. Se Koivu-juttu, niin se on pakko olla joku inside-juttu. Niinku vitsi vaan. Mitä järkeä siinä on? Ja sitten George Larac nyt on itsestäänselvyys. Sitten on vielä 97 aggressiivisuus. Ja se löytyy Raitis Ivanansilta. Se varmaan voi olla Ivanansil sen takia niin hyvä, että se ei vaikuta taaskaan kokonaisuuteen käytännössä ollenkaan. Ja vielä 99 taklaaminen, eli kahdella pelaajalla on 99 taklaaminen, Chris Pronger ja Zdeno Chara. Jos ne mestit paljon, kun Salon lämärivoima, niin se on 93. Kesslerillä ei ole edes pelaajakuvaa, vaikka sillä on 93 nopeus siellä näin esimerkiksi. Jahas. Ja yhtäkkiä näin on päädytty jo NHL-joukkuiden loppuun sillä, että on latellinen parhaat kokonaisuudet. Loistavaa. No, tietysti näiden NHL-pelaajien joukossa nyt ei paljon yllätyksiä nähnyt, mitä mä niistä kommentoimaan edes. Ja sitten nämä All-Star-rosterit, mitkä millä pelasin sen pelinkin jopa. Ja täällä oli se Yannick Perreault jostain syystä alhaimpana, jolla ei ole edes pelaajakuvaa, mitä ihmettä. Maalivahdit tosiaan näin, kun joutuu kelaamaan, kun siellä on kaikki tulokkaat joka paikassa. Ja vaikka tuossa lukee vuosia jäljellä, niin se on se kokonaisuus. Elikkä en voi sille mitään. Niitä ei voi saada edes järjestykseen, koska ne menee sen vuosia jäljellä mukaan. Se järjestys ja kokonaisuutta itsessään. Ai tossako se on? No niin. Elikkä nää menee vähän pieleen, niin sanotusti täällä Norrena NRin. NRin on 792 kokonaisuus, nyt tuolla 78. No joo, hyvät suhteutukset taas saisi siitä aikaiseksi. Että kuka on hyvä maalivahti ja kuka ei. Backstrom oli käytännössä melkein yksi liigan parhaista maalivahdista sille. Hikisee 80 kokonaisuus tulokaskaudella sille. Joo. Uhuh. Toskala vieläkin 86. Se tuli nyt vasta Torontosta. Eikö siis San Joseesta Torontoon, niin se oli noin hyvä varmaan vielä. Elikkä tuossa huomasitte, että taas Luongo ja sitten Brodeur oli kaksi parasta, mutta Kiprusov oli kolmanneksi paras maalivahti 92. AHL. Täältä pitäisi löytyä jotain mielenkiintoista.
Kokonaisuudet tosin on huonoja. Auko on 99 pistettä. Ryan Baylella on sama pelaajakuva vielä NHL 16. Ja täältä löytyy Trevor Gillies. Miksi se on Joshua? Miksei pelkästään Josh? Arttu Luttinen, hyvän SM-liigakauden AHL, jälkeen AHL, eikä mihinkään siellä. Vesin harhauttaminen, säälittävän huono 79, ei ole realistista. Ei ollenkaan. Petteri Nokelainen. Frans Nilsen, Masi Marjamäki. Ei ole rikovattaa enää kuin vapaissa pelaissa. Darren Heidar, 122 pistettä. Jason Krog, 80, vaan 44 pelissä. Täh. La Rose, 83 pistettä. Siis täh. Oikeesti. Toi on ihan järkyttävä. Entäs sitten Detroitin farmiengi? Mitäs hauskaa täältä löytyy? Ei oikein mitään hauskaa. Kaikki kokonaisuudet niin huonoja, että huhhuh. Tällä äsken pelasin. Tällä joukkueella kokonaisuudet itse asiassa melkein katsottiin niin täysin läpitte jo. Ryan Kälähän vielä farmissa. Jarkko Immonen sillä oikealla pelaajakuvallakin vielä. Korpikoski. Ja Brandon Dubinskikin noin huono vielä. Dan Girardi, ei edes pelaajakuvaa. Hugh Jessiman, siinä vasta bust. Greg Moorell on sama pelaajakuva NHL 16. Yllättäen nämä kaikki on Saksan liigassa. Mike Green oli vielä AHL:ssä tässä. Tätäkin joukkuetta vastaan taisi tulla äsken pelattua. Ei ihme, että pääsivät finaaliin asti. Silloin taas sama pelaajakuva parilla olisi vieläkin, jos se olisi jossain edes. Se kyllä ole. Benua Pulja noin huono vielä ja AHL:ssä. Bella nopeus 85. Eipä sillä mitään muuta ollutkaan. Weinhandel, no, lopetti. Sillä samalla pelaajakuvalla, mikä sillä oli tossa. John Scott. Hei, eka äänäri John Scotti. Ikä vasta 24. Nuori poika. Louis Eriksson AHL:ssä. Puskarev, nopeus 85. No sen sentään hyvä. Huomatkaa, Grossman, ei siis Mann. Yhdellä N:llä vaan. Huttedin AHL-kuva oli muuten eri PS2:lla jostain syystä. Unkarilainen ilman pelaajakuvaa. Häkkeri. Onks toi oikeesti se pelaajakuva? Tää? Antti Laaksosen ura meni vähän alamäkeä siinä vaiheessa kyllä jo. Johnny Boychuk oli vasta alkuvaiheessa tohon aikaan. Scott Parker kyllä loppuvaiheessa, vaikka ikä oli vasta 29. Dan McKilliskin loppuvaiheessa, 35 vuotta. Grant Marshall, 34. Andy Green. Joku Olli Malmivaara. 50 lyöntilaukauksen tarkkuus. Tällä oli muuten pitkään Elite Prospectissa semmonen virhe, että tällä Jacksonilla olisi ollut vain yksi peli pelattuna 05-06 kaudelta. Mut sillä olikin oikeesti 10. Kyllä Tverdovski vähän niinku väsähti. Pahanlaatuisesti. Tukonen. Mols on noin huono. Mike Keane oli kyllä ihmeäjä, ikään 40. Viimeksi NHL:ssä, no joskus kauan sitten, mutta siis teki semmoisen päätöksen, että halusi pelaa kaikki uransa loppuvuodet Manitobassa AHL, koska, no, rip. Mutta siis niin, että halusi pelata siellä ja oli joukkueen pitkäaikainen kapteeni ja vikalla kaudella sai jonkun palkinnon muistaakseni, mä en muista mikä palkinto se oli, mutta jotain semmoista se sai. Kim Stahl. Tuo ei ole Kim Stahl. Oh, no nyt on Kim Stahl. Ja Jason Guerrero. NHL 07, 90 kokonaisuus. Täällä 67 kokonaisuus. Juu, David Schneiderillä sama pelaajakuva kuin HPK:sta. Ei mitään pelaajatilastoja. Tuotiin siis suoraan tonne. Okei. Nordnillillä sama pelaajakuva NHL 16. Hihi. Daniel Kors, hyöhyhyy. Jay Rosella oli tässä vaiheessa vielä puolustaja. Slovakialainen
Mickey Dupont nykyään Sveitsissä. Ja täältä pitäisi löytyä valkovenäläinen, kyllä, Charles Lindley. Mukamas. Lasse Kukkonen. Täältä pitäisi löytyä myös toinen, eli Jussi Timonen. Ai että. Salcido. Dixon. Virtanen. Tuossa vaiheessa Drew Miller oli noin huonokin vielä. Ja sitten tää Ryan Carter. Pudotuspeleissä pelejä NHL:ssä, mutta runkosarjassa ei. Drew Miller, sama juttu. Ei ollut sama Mike Hoffman kuin mitä ajattelitte ensimmäisenä tuosta. Krejci vielä farmissa, noin huono. Matt Hendricks farmissa, noin huono. Marco Rosa, tosta ei kyllä Bluesista jäänyt paljon käteen, mutta Ryan Glennistä jäi kyllä SM-liigasta kaiken näköistä käteen. Kato, kasakstanilainen. Giordano, noin huono. Erik Korard, 90 fyysisyydestä. Ikää vasta 27, mutta kyllä tossa vaiheessa meni ura alaspäin. Tommy Mac, yksi NHL-ottelu. Nyt on sentään oikea pelaajakuva Zagrobanilla. Ja Spruksilla on sama pelaajakuva NHL 16. Ehe. Mikko Lehtonen, tuo ei kyllä ole oikea pelaajakuva. Entä Helplin, no sentään on. Oho, se oli siinä. Bufflin. Tää hauskan näköinen tää Chicagon farmi. Täällä on kaiken näköistä hauskaa. Joku Parentea. Keith Yandle. Lisin nopeus 85. Se on tässä pelissä kyllä aika hyvä. Suhteutettuna se taisi olla jotain 88 muistaakseni. Robert Nilsson vasta 22, mutta oli kyllä vastio tulossa tosta. Shremp harhauttaminen 85. Ei kyllä mitään muuta sillä jätkällä. Onko Liam Redox ei ollut pelaajakuvaa? Olisi voinut sanoa ehkä jopa melkein, että sama pelaajakuva. Oi, Lindström, sama pelaajakuva on kyllä. Valko-venäläinen. Jacobs Redlis. NHL 0-10 mentäessä, niin kokonaisuus oli jotain 80, koska Tsekin liiga. Vielä täälläkin. Kristensen vaan 76 harhattoinen. Tää? Se pitänyt olla rankkarin spesialisti. Minä ainakin muistasin näin. Bissonette puolustajana siihen aikaan vielä. Täällä vikassa Lukas Kaspar. Eipä oikein muuta. Maalivahdit vois vielä täältä AHL:stä. Justin Peters jo tohon aikaan AHL:ssä jonkun tasoinen maalivahti, mutta ei vieläkään oo. Ei pystynyt murtautumaan sinne kärkeen. RIP. Oi, pelaajakuvakin oli aito. Tuota vastaan tuli pelattu. Joku Miroslav Kopriva, oikeesti. Ei pelaajakuvaa, ehkä se tuli vasta aikaisintaan 09 ja sitten Tsekin liigassa. Veimanilla olisi kyllä sama pelaajakuva vielä 16, jos voisi olla. Ja täällä on Yutaka Fukufui, sama pelaajakuva NHL 16, koska tää oli käytännössä ainoa kausi, kun se pelasi missään, missä voisi saada pelaajakuvan NR. Karramel oli sama pelaajakuva vielä NHL 14. Toivonen. Schwartz. Corey Crawford. Devan Dubnik. Se oli siinä. Maajoukkueet. Näissähän ei paljon uusia pelaajia oo, koska ne vaan täytyy olla jossain täällä. Tosin Velseriä ei kai. En tiedä, onks niitä jossain? Onks niitä missään? No Ulrihia ei ainakaan. Mutta jos nämä pelaajat on täällä jostain muista liikoista, kuin mitä tässä pelissä olisi normaalisti, niin silloinhan ne olisi aika lailla pakko olla myös siinä PS2-versiossa. Joten siltä osin nämä voisi aika nopeasti kelata nämä maajoukkueet tästä. Kattokaapa kohta Suomea, kun siellä on käytännössä yksi pelaaja NHL ulkopuolelta. Se on heti tossa joku Akiväri 87. Mitä? Tuosta välistä puuttui se Nieminen 78, mutta muuten joo.
aika samanlaista ympäri ämpäri. Tosin Saksan maajoukkuehan oli otettu täysin jostain muista liigoista. Kenelläkään ei ole sitten pelaajakuvia täällä. Koska miksi tässä olisi, koska ei niitä nyt Saksan liigasta ladattu, kun tässä koko pelissä ei ole Saksan liigaa, mutta silti täällä on nämä kaikki saksalaiset pelaajat oli kuitenkin. Italiassa ei oo ketään. Japanissa ei oo ketään, kun ees Junisakaa takaa ei oo tässä pelissä enää. Siinä on Antropov. Eipä muuta. Täällä on vielä Osolin, Sorokins, Vasiljevs. No joo, kyllähän ne täällä oli, mutta mitä ne täällä tekemään? Norjalla ei tainnut samaa juttua olla, paitsi tuossa on Vikingstadi. Mutta ei kai muuta. Puolalla on Tserkavski yhä, mutta se kyllä oli myös vapaissa pelaissa, muistaakseni. Vai oliko? Mut eipä ollut täällä mitään Valeri Bureja ja Krzysztof Olivaa. Tai sitten mitään ihme Leechiä USA:lla. Ei ne ollut niin tyhmiä, että ne olisi laittanut niitä tänne. Tosin täällä on yhä Orzag. Tosin se on täällä yhä. Jostain syystä, en tiedä miksi. Mitkä statsit sillä muuten on täällä Orzagilla? Onko täällä Maloin tekemät vaiko ei? On Maloin tekemät, näkee saman tien. Siis ihan saman tien. On sitä silmää vaan näille jutuille kertynyt, kattokas. Plus. Ja nää loput on Davosista taas vaihteeksi. Davosiahan ei ole tässä pelissä, jotenka näin tällä kertaa. Tosin Patrick Fischer olisi voinut tänne tunkea, mutta eipä vaan löytynyt millään. Ja kun on siellä AHL:ssä kai jossain. Voisi käydä etsimässä se. Enpä taivakaan. Ja sitten vielä USA. Vanhoja äijiä täynnä. Voisi katsoa vaikka tän iän täältä, kun katsoo näitä 45 Chelios. Ja vanhoja jätkiä riittää. Maalivahdit vielä täältä. Siellä on Brückler suoraan Luussista yhä vieläkin. Hasik. Tuolla ei ollut Toskalaa. Kummallista. Müller tungettu tänne. Ei alun perin ollut täällä pelissä, mutta koska Saksan maajoukkue, niin pakko tunkea sinne Kolesnikilla. Ei ollut enää pelaajakuvaa. Feikki maalivahtia. Holmqvist. Kato, kun ei ollut enää sitä Rolf Vanhaista ja siellä oli Hillerkin vielä päällä. Mitä jos sitten Ruotsin liiga? Täältäkin löytyy kummalliksi Backstromin vikakausi Euroopassa. Ja siis kattokaa näitä kokonaisuuksia. Nää on aika kovia nää kokonaisuudet, ettenkö jopa sanois taas. Siinä on latvialainen. Mutta ei pelaajakuva. Fernholm. Patrick Hörnqvist. Ei oo kyllä Prempäri. Siinä on Prempäri. Prempäri voitti pistepörssin. Oikeastaan jopa ylivoimaisesti tuona kautena. Nyt hyppäsin kyllä liian nopeasti. Että vois kysellä, että miksi se on noin huono. No, nää pelaajat, tai siis nää pelintekijät, Anders Palmström siis ymmärsi, että kyllä se kokonaisuus on mikä vaikuttaa. Ja olihan sillä, kuten tästä nähdään, niin aika hyvät offensiiviset statsit kuitenkin. 92 syöttäminen, 90 hyökkäystietoisuus. Mutta silti 70 taklaaminen aggressiivisuus, niin kyllä voisin sanoa, että nämä on jopa hyvin tehty. Melkeinpä. Mitä tästä sanomaan? Vattipettikä. Steve Kärjä. Samaan aikaan myös Martin Kärjä oli hyvä Bluesissa, koska Martin Kärjä voitti tuona kautena SM-liigan pistepörssin yllättäen. Joku Kauppila. 87, 23 pistettä tuona kautena SHL:ssä ja käytännössä paras sentteri mukavasti. Parempi kuin Pär Gustafsson, parempi kuin Davidson. Häh? Palastik, sieltä kaudelta vielä NHL-pelejä, mutta heti saman tien pistettiin Ruotsin liigan päivitys, niin kokonaisuus joku 84 sieltä, niin joo, ja Puistola on täällä hyökkäänä. Oliko se oikeasti hyökkää tuolla? En kyllä tiedä. Ei kai. Magnus Juhansson, 87. Mikko Luoma, kattokaa, se on pakki, mutta se on silti työmies, koska Luoma. Toni Mor, ilman pelaajakuvaa. Mikke Renberg. Taisi olla yksi viimeisimmistä NR:istä. Oli se kai vielä jälkikäteen, mutta mä en vaan ikinä tunnistanut sitä Renbergia mistään, vaikka se oli joku ihme vanha ja Ruotsin liigassa.
pitäis kyllä tehdä siitä legenda mahdollisimman nopeasti. Tobias Enström. Justin Morrison taisi tulla lukkoon ton jälkeen. Hetmanin isoveli. Ja tää Öbergihan on tosi hyvä siinä PS2-versiossa, jos katsotaan niitä suhteutuksia kohta. Mutta täällä se on tosi huono. Aseiden 3. Brendellä. Ivan Humla. Pelaa se tolla kautta SM-liigassa Tepsissä, mutta siirtyi Muuraan loppukaudeksi. Jotenka, niin, katsotaan niitä suhteutuksia kohta tälle Ruotsiin ja sitten Suomen liigalle, että miltä ne näyttää, jos ottais PS2-selta näitten liigojen parhaat pelät. Muistakaa Sörteli siis nousi Allsvenskanista, mutta silti videolla on noin hyvä. Ja Dingman. Niin, otetaan semmonen juttu, että mä taulukoin hirveen kasan niitä parhaita pelaajia molemmista peleistä, PS2 ja PS3, näistä liigoista sinne. Ja sitten mä katsoin, että millainen korrelaatio niillä olisi toistensa kanssa. Ja mä voin kertoa teille, että sitä korrelaatiota, Salon viimeinen NR, niin sitä korrelaatiota ei käytännössä ollut. Maalivahdella se oli niinku jonkinlaista, että niillä oli jonkinlainen yhteys niiden maalivahtien kokonaisuuksissa. Mut kenttäpelaajilla ei mitään. Siis niissä ei ollut mitään logiikkaa suhteessa toisiinsa. Mä voin näyttää tästä nyt niitä taulukoita. Eli Zerini hyökkäys, puolustus, maalivahdit. Korrelaatiokertoimet tosi heikkoja, paitsi maalivahdella sitten semmoinen, että jokin yhteys saattaisi olla olemassa. Mut kenttäpelaajilla ei mitään. Sama SM-liigalla. Siellä oli maalivahdella vielä vähän paremmat nuo korrelaatiokertoimet. Silti vaan joku 0,6. Ei se riitä. Elikkä PS2 ja PS3 välillä kokonaisuuksissa ei niissä ole mitään yhteyttä. Marko Kivenmäki 8-7. Brandon Crombie, no joo. Ensi kaudella tai sitä seuraavalla kaudella taas ottaa jo NHL-paikan, että no onhan tässä jotain logiikkaa näissä kokonaisuuksissa, mutta niinku tasollisesti, kun häppöilläkin 84, niin voisi olettaa, että onko näitä jotain järkeä, niin en tiedä, kun Vandelkin on vaan 80 ja sekin teki NHL-ura. Ja sitten noista. Martin Kärin 87, eli vielä parempi kuin Steve tässä pelissä. Miksi toi Laatikaisen pelaajakuva on valotettu noin tolle, että se näyttää, että sillä olisi ollut joku hullu rusketuskin tossa. Ja muistakaa siis, että nämä sekä Suomen että Ruotsin liigojen joukkueet, Pilitibes, ne oli siellä kova pistekeskero, ei se on pakko myöntää. Mut Murphy vaan 80. Niin siis, siellä vapaissa pelaissaan oli kasa näitä heikompia, siis parempiakin pelaajia. Paras taisi olla Andy Chiodo just HPK:sta, maalivahti kokonaisuus 80. Läntätty vapaisiin pelaajiin. Ja sit kenttäpelaajista just se Muuduun, Christian Kuusela. 78 kokonaisuus, kun S-t kauppasi Kuuselan kesken kauden, koska S-llä oli vähän huono kausi menossa hopeavuoden jälkeen, vähän hopeakrapulaa. Niin ne kauppasi sinne Muuduuseen, Kuusela ratkaisi sen Ruotsin liigan mestaruuden siinä samalla. Sitten niin peli päätti sitten kohdella Kuuselaa siten, että heitti sen vapaisiin pelaajiin, kun tuli vähän näitä karsintoja sen myötä, kun 25 pelaajaa oli se maksimi siis. Sonnenbergillä on joku 90 aloitukset, ja se on laituri tässä. Täh! Tai näin. Varmasti monia semmoisia nostalgian tuulahteisia nimiä täällä, kun Hannes Hyvönen on paras eurooppalainen kenttäpelaaja. 98 lämärin voima. Siis toi veto. Toi veto on varmaan niinku paras koko pelissä oikeesti. Siis ihan älytön. Onneksi mä pääsen pelaa sillä kohta. Jahan tää Kärppien jengi ihan hullu tässä. No, voittajahan se sen mestaruudenkin, niin mitäs, mikä siinä olemaan sitten? Elikkä joo, kohta siis Kärpät Jokerit. Koska voisi hypätä sinne suorastaan tän jälkeen katsoa ne omat joukkueet myöhemmin, koska tässä videossahan niin mulla ei ole mitään semmosia laajoja omia joukkueita näytettäväksi tässä. Toisin kuin kaikissa muissa mahdollisissa NRissä, koska mä olin ehtinyt tekemään niihin vaikka mitä jo etukäteen. Mutta tähän en. Miksi nämä muuten nämä Saipan pelaajakuvat näyttää siltä, että nämä olisi jotain New Jerseyn pelaaja? Vaan näyttää semmoiselta. Ojainen aloitukset 91. Vielä parempi kuin Sonnenberg. In your face. Oi. Pakko olla.
Ei ollut noin huono. Junnu, 19. Ja sitten tää Tepsi, Pärri, 87, koska 92 puolustustietoisuus. 90 taklaaminen. Joo, ja Nurmisellakin 92 snaippi. Marko. Tepsi taas olla viimeinen, koska aina aakkosjärjestyksessä Ramstedt, Junnu, 19. Koska S tulee aina ekana tänne, koska Ä on yhtä kuin A. Kuten tiedätte, omissa joukkueissa, niin tässä on Euroopan tähdistöjoukkue. Euroopan parhaat pelaajat samassa joukkueessa. Kyllä se kovalta näyttää. Unohdin muuten katsoa SM-liigan maalivahdin. Katsotaan sinne. Näytin sitä ennen Euroopan parhainen kenttäpelaajan kokonaisuus. Sanoinko mä aikaisemmin, että Kilpeläinen oli 81? Eipäs oikein. Ja SM-liigan paras maalivahti on ei Tuukka Rask, kuten PS2, vaan Juuso Riksman 86. Ahonen heti 85, mutta tosin Wallinheimo on myös 86. Se oli kyllä hyvä, että Wallinheimoa arvostettiin tässä NR:ssä nyt sitten erittäin perin korkeallekin, etten jopa sanoisi, että Hurmekki vielä 85 selkää. Ja sitten Euroopan parhaat maalivahdit ovat samat kuin SM-liigan, koska Ruotsin liigalla oli vähän heikommat maalivahdit, kuten tästä näkyy. Kun tässä on sitten Elitserienin tähdistöjoukkue, jossa kärjessä 87 on Johansson, Kauppila, Nordström. Tässä on SM-liigan tähdistöjoukkue, Hyvönen, Värikaa, ei kun hetkinen, mitäs ihmettä, mikäs joukkue tää on taas? Ai niin joo, tää on parhaat Euroopan suomalaiset. Ja tää joukkue on käytännössä parempi kuin mitä NHL:n parhaat suomalaiset joukkue voisi olla. Katsotaan vielä maalivärit, tietysti samat. Mutta NHL-joukkueella se on niinku Kiprusov Toskala. Pakistossa Timonen, Numminen, selkeästi parhaimmat. Salo, Lyytman, Pitkänen, peruspakkeja. Niinimaa vähän niinku pikkuhiljaa kokoopano ulkopuolella tuossa vaiheessa. Hyökkäyksessä Koivu, Selänen, Lehtinen ja Jokinen on ainoa, jotka pääsisi siihen Euroopan kanssa. Samaa jengiä nää kokonaisuudet laskeesti siihen 7-5 saakka. Ja tässä on pelin paras joukkue. Kokonaisuudet eivät yllätä. Eipä tonne Hyvösellä olisi edes asiaa. Onneksi, voisin sanoa. Nää 4 pakkia on, kattokaa, näin ylivoimaisia. Ja sitten vielä Brunner Luoma. Siinä se olikin. Eikö ollutkin? Joo. Mennäs pelaa. Jätetään nää täältä näin pois nyt sitten. Jotenka SM-liigakausi 2006-2007 päättyi siis Kärppien mestaruusjuhliin yhden välivuoden jälkeen niin sanotusti. Finaaleissa Kärpät voitti Jokerit voitoin 3-0. Elikkä tää oli viimeinen kausi SM-liigassa, kun finaalit pelattiin paras viidestä systeemillä. Jotenka tän pelin idea onkin, että sillä kaudella voitot olisikin ollut jo paras 7. Ja näin ollen Jokereilla on kotimatsi, 4. finaali siis. Ja nyt pitää siis Kärppien lopettaa tää finaalisarja ottamalla se 4. voitto Jokerista. Miksi en pelaisi nyt Jokereilla tätä ja yrittäisi kaventaa sen, vedetään taas tähtipelailla, niin yrittää kaventaa sen voitot niinku 3 yhteensä. Mitä järkeä siinä olisi? Ei mun mielestä oikein mitään. Enkä minä IFK-kannattajana nyt valitettavasti pelaa Jokereina. Ja nyt on siis iso kenttä. Lentokenttä taas vaihteeksi käytössä. Gary Thorn sanoi Oulun Kärpät aika hyvin. Se sanoi jotain Ulankopaat. Oittaa, vaikka Hirso on SM-liigan paras sentteri. Tässä on tärkeää peittää ne syöttölinjat. Just tällä defensive skill stickillä. Mitä se syötti tonne? Täh? Ja nyt se Schnabel oli sitten tuolla Jokerissa tolla kaudella. Poketus. Vaan kiekottelee tuolla ylivoimalla. Tuot muuten menee pelottavan paljon ton maskin takaa sitten sisäänkin jopa. No niin, joku Jaakola, no älä nyt sitten. Eka erä oli aika mitään sanomatonta. Siellä oli se yksi jäähy, kyllä mä meinaisin sanoa, että sen myötä sai aika hyvin hyökkäysalue aikaa tuo kotijoukkue. No ei saa päästä siihen niin. Ai, nyt kyllä tulee kohta maaliin. No! Tämän piti olla helppoa. Eihän se finaalisarjan katkaiseminen ole ikinä helppoa.
sitten kun on 3 voittoa ja vastustajalla 0, niin kyllähän sitä nyt muuttuu hommat vaikeaksi. Varsinko siellä on joku Riksman? Liukola! Miten voi pyörällä olla osumatta tohon ja Hyvönen lataa ihan täysillä minne sattuu? Tämähän näyttää mielenkiintoiselta, varsinkin siltä kannalta, että ne on nyt ottanut hyökkäysolajassa johdon. Eikä niillä ollut edes ylivoimaa, enemmän laukauksia. Miten? Mhm, joo, nyt menkää sinne paikoillenne. Normio. Tää? Ehkä nyt reboundista sisään siitä, kun se noittekin ainoa maali oli kunnon PM. Loponenkin vielä siellä. Vielä se oli siellä. Tässä on enää käytännössä mitään aikaa kahdessa. Kattokaa nyt mitään ihmettä. No kai nyt kun se on Schnabel. Eikä tää kone ottanut yhtään jäähyä koko pelissä. Toinen PM koneelle samassa pelissä. Siis kun ei Hyvönen saa edes vapaista paikoista. Niinku edes laukausta aikaiseksi. Tää Kärpät oli kyllä ihan huono jengi, siis näillä on saanut mitään aikaiseksi näillä pelaajilla. Oi, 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 oi. Olisiko drag-snaippia peliin nyt sitten? Uskomatonta. Mä tein Riksmanille oikeesti maaliin. Kyllä sanoisin, että joo, peli voi päättyä mitä vaan. Uskomatonta. Noin paljon enemmän laukauksia, noin paljon enemmän hyökkäys oli aika. Oi, ja näin. 2-0 ja pelin puolivälissä. Sanoisin, että nyt menee vähän paremmin jo. Alivoima maalikin vielä. Nice. Mitä tosta tolppa? Joo. Hyvönen pitää vieläkin. Ja siinä oli jo toinenkin. On vähän enemmän yritystä, mutta kyllä toi toinen erä nyt taas oli kyllä aika huonoa peliä. Kuten näkyy, että miten ne tilastot oikein kehittyivät tuossa. Ja näin viimeinen minuutti on käynnissä tästä toisesta uusinnasta. Ja kyllä nyt näyttää, että kun vähän enemmän keskitty peliin, niin pystyy rapimaan myös hieman paremman tuloksenkin myös. Jotenka ei siinä mitään. Hirveitä tykkejä vetelee nää yhä täällä ohi maalin, vaikka millä mitään. Uron, eikö tuolla se huonoin pelaaja kaikista? Ottaa vielä maalivahdinkin pois. Nyt on Hyvösen aika loistaa. Täältä tulee iso Hannes. Näin. Ei edes niinku lämäriä vetänyt tossa. Säälittävää. Legit peli ilman mitään pomppumaaleja, niin ne on niin 3-0 taululla. Meni vähän hyökkäysalue eikä siinä niin, mutta ei se haittaa. Kello alkaa olemaan, mitä se on? 12:30 yöllä, kun mä nauhoitan tätä. Niin otetaan viimeinen peli, missä ei tarvi keskittyä. Mun alkuperäinen suunnitelma oli ottaa Elitserien vastaan SM-liiga-tähdistottelu. Kun katsotaan nämä joukkueet nyt tässä, eli Stockholm, Helsinki. Tässä on, vasemmalla on siis Elitserien, oikealla on SM-liiga. SM-liigas näkyy olevan vähän parempi hyökkäys ja maalivahtipeli ja sitten Elitserien parempi puolustus. Sitten tossa on Suomen Eurooppa-joukkue ja tässä on sitten NHL-joukkue, eli Euroopasta kootut suomalaiset vastaan NHL:stä kootut suomalaiset näyttää olevan selkeästi kenttäpelissä parempia. Siis ne eurooppalaiset. Paitsi että maalivahtipeli on vähän parempi NHL-pelaaja, koska kiitos. Ja tässä on pelin paras joukkue 95-99-95 Montreal Zephyrs. Ja minä ajattelin, että mitä jos vähän pistäisi pataa jotain maajoukkuetta. Tässä tekisi oikein kunnolla maaleja. Niin kuin Japani. Koska moti on alhaalla. Ja tähän päätetään video myöskin. Nyt on niin heikko joukkue lähtökohtaisesti vastassa. Pitäisikö pistää oikein supertähti? Joo, pistetään supertähti, mutta mulle kaikki etu kyllä. Minä otan edun tästä itselleni.
Joo, on ne hienot paidat, joille en tehnyt käytännössä mitään. Ei oo totta, tuplatoltat heti alkuun. Joo. Ja sieltä! Tadaa! Pata on! Aha, nyt on nopeeta peli. Hei, vois pistää ihan hullun nopeeksi tän pelin. Nyt peliasetukset, pelinopeus täysille. Joo, nyt mennään. Ai että, kyllä tuntuu nopeelta. Nyt ainakin pysyy hereillä, kun on peli näin tämmöstä nyt taas. Pitää tuo voittaa kone oikein aloituksia tai jotain. Mutta ne pääse mihinkään, kun ne on niin hitaita, kun mä oon niin nopea. Koska tasoero. Joo, täältä tulee... Oi, ja tolppaan siitä. Pitääpä vetää noita kikkoja vähän useamminkin. Täältä vaan tullaan. Läpi ajoon. Oi että. Siitä jää. En mä jaksa puolustaa. Mä kykin tässä keskellä tälleen näin. Ennen kuin sitten mä saan kiekon, niin sitten aletaan vasta tekee jotain. Vaan 2-0. Olen pettynyt. Paitsi että supertähti, niin pitää olla vähän realisti. Mutta vielä 0-8 se oli tommonen ihme pelaajan etumahdollisuus. Nehän sitten jaotteli sen myöhemmissä NRissä, kuten tiedätte. Niin sekä tietokoneen että pelaajan eduiksi. Jokaisessa, käytännössä jokaisella pelin osa-alueella. Joten tässä ei vielä ollut sitä. Ovechkin. Noin! Suoraan aloituksesta, ai että. Oi että, mikä diikki. Taas. No niin, Jumbo Joe. Come on. Tolppa tosta noin. Oi, Säkits tekee lämäri syöttö maaliin. Näin. Hullu ohjaus. Noin se on kai tarkoitettu niinku täydelliseen käyttöön. Pudum! Joo, kyllä lähtee hirveitä tykkejä tällä hetkellä. Näköjään ei mitään parannettavaa. No lähtee ihan hullusti noin lämärisyöt, vaan menee noista lavoista. Oi, kahden tolpan kautta, ilman mitään rääkiä, vaan siihen etukulmaan. Ton voi tehdä kai ihan olla 16kin. Entäs Hossaranne? Eikä. Vaan 6-0. Really? Eikä Charkaa saa tota katoa kiinni. Ei mees rebound-taktiikalla. Jahas. Oisko se sitten näkemiin tältä erää taas täältä? Tämmönen oli sitten NHL 08. Niin, se PS3-sen versi. Vois tähän videon loppuun sanoa vielä sen, että... Se on hyvin samanlainen valikoiltaan kuin mitä NHL Legacy. Eipä tässä gameplayssäkään paljon muutoksia. Animaatiot on aika samanlaisia. Että näin. Näkemiin tältä erää ja toivottavasti olen taas motivoitunut tekemään seuraavan täysistunnon PS2 puolelta. Saapa nähdä. Miten on? Enpä tiedäkään. Mutta se oli kyllä siinä tältä erää. Loppas!